Omi ille turmata sikermon dir katveretti sen. Halleluja. Kiitos. Amen. Glory. Halleluja. Kiitos ylistys kunnan. No niin, taas tästä aiheesta harjoittaa. Herra on hyvä tänään. Kiitos tänäänkin, että on sama Jeesus. Amen. Miksi tässä sun kartta? Ei varmaan, mutta mä voin ottaa sen jostakin. Aamen. Aamen. Joo, kiitetään tästä hyvästä Herraa. Herra on luvannut olla meidän kanssa. Amen. Maailman loppuun asti, mutta tänä iltana tänään ei ole vielä maailman loppu, mutta se tulee kyllä jossain vaiheessa. Mutta Herra lähetään se pohjan kuuluu maailman loppuun. Kiitetään Herra siitä, että ollaan terveitä ja kiitetään myöskin, jos se on katsomassa ketä kuuluu, niin silloin heitäkin ja pyydetään. Terveyttä kaikille Jeesuksen nimessä. Amen. Yhdessä siitä, että Herra Jeesus on luvannut pitää meille terveyden tässä viimeisessä ajassa ja tietysti kaikissa ajoissa, mutta pelkästään kuulijoilta viimeistä armon kautta tässä maan päällä, että me kiitetään Herraa siitä, että Herra sana menee eteenpäin, saadaan kadulla olla ja vielä sanomaan sinne ja kiitetään Herraa siitä, että Herra pelastaa sieltä. Koska hän käyttää Kristuksen ruumista tässä ajassa, niin kuin hän on aina käyttänyt, Herra, me kiitetään, että saadaan viedä tässä sanoma sinne ihmisille, mitkä ei tunne sinua, saati olla siellä pikkuhuudessa. Mutta ollaan kiitollisia siitä ja saadaan, Herra, todellakin ylistää ja kiittää sinua kaikesta. Halleluja. Joo, mutta tällä viikolla on ollut hyvä viikko, eli keskiviikko on hyvä päivä tuolla Mikkilässä ja tässä maanantaina ja tänäänkin oli hyvä päivä. Aina on hyvä päivä, kun lähdetään, mutta 43 ihmistä on pelastunut tällä viikossa. Amen. Suurin osa on nuoria Mikkilässä. Mutta Herra on hyvä, että nuoret osaa ottaa Jeesuksen vastaan ja elämä muuttuu, eli täytyy lähteä sinne väärälle tielle Jeesuksen nimessä. Rukoillaan tuo Tuula, mikä on täällä käynyt se Tuula sieltä korpikieltä, mutta ei sinne enää asu puhuttu siellä, missä se on siellä jossain itärajassa. Mutta rukoillaan Tuulainen mies, Pentti on kuollut, eli hän on siirtynyt pois täältä ajasta. Uskotaan osin, että hän on sinne taivaan kotiin. Emme ja Herra, me kiitetään, että Pentti on saanut sen vapauden nyt siitä kaikista, mitä täällä maan päällä on vielä, mutta Herra taivaassa on kaikki tuhatta kertaa paremmin kuin tämä maan päällä. Herra, me kiitetään siitä, saadaan Tuulaa silmata ja Herra, otetaan osaa hänen urheeseen. Hän kyllä on tietoinen ja hän tietää, että on ilo vielä olemassa. Jälleen näkemisen ilo on hänellä olemassa ja kysytään, että Herra siunaa Herra Tuulaa. Ja siunaa kaikki veri ja sisko, mitä tänään on Tuulassa. Ainakin Tuula, mutta se sitten taas peri se perusen jutun. Ja me kiitetään Herra siitä, että siunaa niitä ihmisiä, että he pääsisivät tänne tulemaan. Ja Herra, se myöskin sidotaan sitä valtaa ja voimaa, mitä vaikuttaa ihmisissä. Tässä kaikki vaikka asiassa on varmasti osa syyllinen siitä, että ihmiset uskallat tulla, kun se ruuhkalla on käräjäoikeudella ja poliisilla, niin ihmiset uskallat tulla. Mutta Herra, me sidotaan näitä valtion voimia Jeesuksen Kristuksen. Amen! Jos olet itse sanonut Jeesus, että kaikki, mikä sidottu maahan, se on myös taivassa sidottu Herra. Amen! Sidotaan näitä valtion voimia, yrittää estää, että ihmiset eivät pääse kokoukseen tänne. Kiitos Herra siitä, että Herra, että me saadaan todellakin vapauttaa näitä estoja Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, että siunaa Herra tämän iloja.
vahvista meitä. Kiitos, pyhä henki. Shovaratorevi, Dio cinquerme, salvaratorevi, Dio cinquerme, Messias Jesua. Shovaratorevi, Dio cinquerme, Messias Parma, salvaratorevi, Dio cinquerme, Messias Jesua. Kiitos, Herra, että jokainen saadaan olla korkeimman suojassa, kaikkivaltiaan varjossa, Jumalan salaisessa kätköpaikassa, jonne ei paholainen löydä. Kiitos, Herra, että meidän elämä on kätketty Kristuksen kanssa Jumalassa. Kuinka paha voisi meidät löytää? Kiitos, Herra, siitä, että vaikka 1000 kaatuisi sivulta, 10 000 oikealta puolelta, ei se meihin satu. Kiitos, Herra, että meidän silmämme saavat vain nähdä ja havaita, kuinka viholliselle kostetaan. Mutta kiitos, Herra, rakas, että me tallataan käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkia vihollisen voimaa, eikä mikään ole meitä vahingoittava. Kiitos, Herra, siitä, että me ollaan kuolemattomia niin kauan, kun on tehtävä kesken täällä maan päällä. Ja kiitos, Herra, siitä, että meidät nostetaan sitten pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin saamme aina olla Herran kanssa. Siis lohduttakaa toisianne näillä sanoilla Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että saadaan niin kuin Joosef olla siunauksena, siunaukseksi. Kiitos, Herra, että me saadaan jakaa elämän leipää, Herra kallis, niin kuin hän jakoi nälänhädänkin aikana valtavia satoja, Herra. Niin kiitos, Herra, siitä, että uskovat saa olla niin kuin Joosef, Jeesus, Jeshua, niin Herrat, meillä on tämä, että me jaetaan elämän leipää. Kiitos, Herra, El Shaddai, enemmän kuin kylliksi Jumala, kaikki voiva, kaikki riittävä Jumala. Kiitos, Herra, siitä, Jeesuksen nimessä. Aamen. Haluatko Kristian, ole hyvä. Elävä Jeesus, kiitos siitä, että Herra, tämä ilta, Herra, sinun kirkkautesi ja voimasi on aivan sama kuin se oli silloin, kun itse kuljit täällä maan päällä. Herra, kiitos siitä, että tänäkin päivänä, Herra, meillä on oikeus sinun nimessäsi, Herra, käydä kaikkia pimeyden voimia ja valtoja vastaan. Herra, varsinkin niitä voimia, jotka yrittää estää sinun sanasi eteenpäin menemisen. Herra, sinä olet voimallinen meidänkin kansamme keskellä, Herra, väkevällä tavalla puuttumaan, Herra, kaikkeen negatiiviseen, mikä koskee evankeliumia. Ja Herra, antavan väkevän, valtavan herätyksen meidän kansamme keskellä. Amen. Herra, herätyksen, jota tämä maa ei ole vielä koskaan kohdannut eikä kokenut. Kiitos, Jeesus, siitä, että meillä on uskallus sinun voimaan ja Herran kaikkivaltiaisuuteen tämänkin asian kanssa. Tätä me haluamme ja pyydämme Isällä kanssa Jeesuksen nimessä. Amen. Aamen. Amen. Otti vastaan. Jericho, Jericho, Joshua, the battle of Jericho.
We'll be right back.
know that Isaac was Abraham's son. You know that Jacob was the name that one day became the sons and the daughters of Zion. Joseph, Zebulon, Reuben, Simeon, John, and Manasseh. Ephraim, Levi, Judah, Gad, and Asher. Benjamin, Naphtali, Dan, and Issachar. In Yeshua, we are one. In Yeshua, we are one. Oh,
Thank you.
kanssa ylistämään ja palvomaan. Todella hienoa. Kiitos Herra, ylistys, kunnia, kirkkaus, valta, voima, rikkaus, viisaus, näkemys. Kunnia Herra ja kiitos Herra, että Kristus on voideltu. Me otetaan sellaista kirkasta voitelua, niin me kiitetään siitä, että Kristus voideltu. Niin kiitos Herra, että me saadaan kaikki olla pieniä Kristuksia voideltuja Jeesuksen nimessä. Kiitos korkeimman suojasta. Kiitos kaikkivaltiaan varjosta. Kiitos Jumalan salaisesta kättöpaikasta, että meidän elämä on todella kätketty Kristuksen kanssa Jumalassa. Kiitos Herra siitä. Kiitos Pyhä Henki. Kiitos Jumalan Henki, että meissä ei puhu me, vaan meidän Isämme Henki. Kiitos Herra rakas siitä, kun joudutaan vaikeisiinkin tilanteisiin. Kiitos, että puhdistat seurakuntasi niin, että seurakunta on valmis, kun Jeesus tulee pilvissä. Joo, hake vaan. Kiitos Herra. Kiitos, Pyhä Henki muistuttaa siitä, että näytetään semmoinen iso, helluntai tuli siis tämä Intiaani Päällinen, niin se Intiaani Päällikkö sanoi, että minä en halua pientä Pyhä Henkeä, joka sanoo halleluja, halleluja, vaan minä haluan iso Pyhä Henken, joka sanoo halleluja, halleluja. Kiitos Herra, että meillä jokaisella on iso Pyhä Henki, joka sanoo halleluja, halleluja. Kaikki sanoo halleluja. Halleluja. No niin, täältä lähtee. Halleluja. Kun ne sanoo aamen, niin ei sano aamen, vaan ne sanoo amen. Se lähtee täältä. Te, jotka osaatte vielä paremmin käyttää ääntä, niin näin. Mutta me kaikki tiedetään, mitä oltaisiin ottaa täältä yhden. Me ollaan oltu paljon kadulla. Asko aina saa porukan liikkeelle ja hän kertoo vielä terveiset uudestaan. Katuterveiset viime viikolta. Niin, mutta tapahtui myöskin sellaista, mikä on tietysti surullista ja traagista, tiedetään se isossa omenassa. Niin, se oli järkyttävä. Ja sen tähden musta tuntuu, että Pyhä Henki muistutti tästä psalmista 91, joka on korkeimman suoja. Ja se, että meidän kanssamme on enempi kuin heidän kanssaan. Muistatteko sen? No, tämä on toisesta kuningasten kirjasta luvusta 6, jakeesta 7 ja 8. Niin täällä, kun Aaramin kuningas oli sodassa Israelia vastaan, neuvotteli hän palvelijoidensa kanssa ja sanoi, siihen ja siihen paikkaan minä asetun leiriin, mutta Jumalan mies lähetti Israelin kuninkaalle sanan, varo, ettet mene siihen paikkaan, sillä aramilaiset ovat asettuneet sinne. Siis todella tarkka näkijä. Ja näin pyhänkin, muuten auto se meille viisauden ja ilmestyksen henkiä lopun ajassa. Niin Israelin kuningas lähetti sanan siihen paikkaan, jonka Jumalan mies oli hänelle sanonut. Näin tämä varoitti häntä ja hän oli siellä hyvin varullaan, eikä se tapahtunut ainoastaan kerran tai kahdesti. Silloin Aramin kuninkaan sydän tuli tästä levottomaksi. Hän kutsui palvelijansa ja sanoi heille, ettekö voi ilmaista minulle, kuka meikäläisistä pitää tässä Israelin kuninkaan puolta. No niin, eli hän ajatteli, että joku on vakoja. Joku täytyy olla vakoja, koska aina Israelia varoitetaan siitä, minne aramilaiset oli menossa. Silloin eräs hänen palvelijastaan sanoi, ei niin herrani kuningas, vaan profeetta Elisa, joka on Israelissa, ilmaisee Israelin kuninkaalle nekin sanat, jotka sinä puhut makuuhuoneessasi. Katsokaa, kuinka tarkkaa. No, hän sanoi, menkää katsokaa, missä hän on, niin minä lähetän ottamaan hänet kiinni. Ja hänelle ilmoitettiin, katso, hän on Dootanissa. Niin hän lähetti sinne hevosia, sotavaunuja ja suuren sotajoukon. He tulivat sinne yöllä ja ympäröivät kaupungin. Kun Jumalan miehen palvelija nousi aamulla varhain ja meni ulos, niin katso, sotajoukko, hevoset ja sotavaunut piirittivät kaupunkia. Ja hänen palvelijansa sanoi Elisalle, voi herra, niin mitä me nyt teemme? Mutta Elisa sanoi, siis mä vähän opasti käännetään. Elisa sanoi, älä pelkää, sillä niitä, jotka ovat meidän kanssamme, on enemmän kuin niitä, jotka ovat heidän kansansa. Aamen. Ja näin on myöskin, aina kun me lähdetään kadulle voittamaan sieluja, niitä, jotka ovat meidän kanssamme, on enemmän kuin niitä, jotka ovat heidän kansansa. Me emme peräänny. Ja Elisa rukoili ja sanoi, herra, avaa hänen silmänsä niin, että hän näkisi. Ja Herra avasi palvelijan silmän, ja silloin hän näki, vuori oli täynnä tulisia hevosia ja tulisia vaunuja Elisan ympärillä. Tässä on Jumalan yliluonnollinen suosio, yliluonnollinen huolenpito omille. Herra voi siirtää meitä myöskin ajassa. Mä näen semmoisen, että tosi oli siis Sid Roffin ohjelmassa, tämä ei ole henkilökohtainen kokemus. Se mies todisti siinä, että hän oli mennyt kapakkaan, tai siis ravintolaan näin, Jumalan mies, oli joku ravintola, se oli. Ja siellä oli, siis se oli pubi, varmaan joku tämmöinen ruokapubi. Hän oli menossa ja siellä oli alkamassa nyrkkitappelu.
Ja hyvin väkivaltaisesti siellä, siellä oli sellainen demonihenki, niin pyhä henki siirsi hänet hengessä niin kuin siihen tilanteeseen, että hän oli ajassa sen jälkeen, kun se oli jo tapahtunut, kaikki on rauha. Se oli ihan ihmeellistä. Ja tiedätkö, neuvoston aikana tämä Richard Wurmbrand, toisaalta nimeltään Ruben Wurmbrand, hän oli juutalainen. Niin tota, hän kertoi siitä, että kun he lähti ja joutui, seurakunta oli maan alla jo, ja näin, niin he sitten usein aina tapasivat, että he on niin kuin veljensä hautajaisissa. Niin kuin meni Jeesuksen, Jeesusta juuri. Mutta tässä oli todelliset hautajaiset. Herra oli sanonut tälle henkilölle, vaikka siellä oli näitä armeijaa ympärillä, sen ajan neuvostoarmeija, että se pitää vaan lähteä sen kristityn kävelemään. Niin kun se lähti kävelemään, sille kävi kuin niinku Filippukselle, että se lensi siihen kirkkoon ja, kirkkoon, ja sitten se tota, laskeutui sinne arkun vielä. Kattoli meni vartioiden ohi. Ja tämmöisiä tapahtui paljon. Mä muistan Jerusalemissa Lehtimajan Juli, niin siellä oli semmoinen ihana mies, joka oli Kiinassa tehnyt elämäntyössä. Ja hänestä piti siis alun perin tulla, hänen oma alunsa oli ryhtyä tiedemieheksi. Mutta herra kutsui lähetystyön Kiinaan. Ja hän sanoi, että monta kertaa hänet vietiin arkussa esimerkiksi jonnekin, avoimassa arkussa, jonnekin. Ja ne piti niin kuin hautajaisen. Ja sitten hän nousi siitä arkusta ja alkoi puhua. Tämä on muuten, jos tehtäisiin tämmöinen juttu Afrikassa, niin kaikki lähti. Siellä on hyvistä tai yliluonnollisia uskomuksia. Mutta sieltä kaikki keinot oli ottanut käyttöön. Aina oli hautajaiset, minne hänet vietiin. Ja sitten hän nousi sieltä ja alkoi julistaa. Mutta näin, ja tota, no se siitä. Nyt kun ajatellaan tätä korkeimman suojaa, niin mä otan täältä psalmi 91. Elikkä täältä hebraiskirja muuten varoittaa meitä, että me emme saa niinku perääntyä, emme kulkea ohi sen, mitä olemme kuulleet, ettemme vaan enkelien kautta pysytty sana pysyy lujana. Jokainen rikkomus ja tottelemattomuus saa oikeudenmukaisen palkkansa myöskin tuossa alakerran tilanteessa, me vain siunaamme häntä. Kuinka, ja jos näin käy, niin kuinka me voisimme päästä pakoon, jos emme välitä tuosta niin suuresta pelastuksesta, jonka Herra alkujaan julisti, ja joka niiden vahvistamana, jotka sen olivat kuulleet, saatettiin meille, kun Jumala yhdessä heidän kanssaan todisti tunnusmerkeillä ja ihmeillä ja moninaisilla väkevillä teoilla ja jakamalla pyhää henkeä tahtonsa mukaan. Eli aina kun me mennään, niin Herra antaa meille edeltä valmistettuja tekoja. Okei. Okay. Jollakin voi olla niin, että sä kohtaat ihmisiä, kaikki ei välttämättä aina haluaa lähteä kadulle, mutta Herra antaa heille täsmäkohtaamisia. Sitten, nyt tää psalmi 91, mä vihdoin pääsen siihen. Tässä näin. Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikkivaltiaan varjossa yöpyy. Se sanoo, tää on se, mikä piti lukea. Herra on minun turvani ja linnani, hän on minun jumalani, johon minä turvaan. Tässä puhutaan korkeimman suojasta, mutta se on myöskin siis hengessä, se on se salainen kätköpaikka, minne sä voit mennä hengessä, missä tahansa tilanteessa, niin sä voit hengessä astua siihen korkeimman suojaan, salaiseen piilopaikkaan. Ja kun sä oot Kristuksessa, niin, ja meidät hän on asetettu Kristuksen kanssa Jumalassa, niin me ollaan myöskin asetettu taivaallisiin Kristuksen kanssa Jumalassa. Efesolaiskirja 2 puhuu tästä. Niin silloin me ollaan täydellisessä turvassa, täällä näin, Efesolaiskirja, mä otan sen tähän, että mä puhun omieni, niin mä otan täältä, luku 2 ja 6, yhdessä hänen kanssaan herättänyt, yhdessä hänen kanssaan asettanut meidät taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa, osoittaakseen armonsa ylenpalttista runsautta. Mutta tässä puhutaan siitä, että meidät on asetettu taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa, ja Kolossalaiskirje, ja tämä puhuu meidän auktoriteetista, että me ollaan taivaallisissa. Tämä on juuri se korkeimman suoja, mutta myöskin, että meidät on kätketty Kristuksen kanssa Jumalassa. Eli paholainen ei voi meitä löytää. Eli meidän tulee kaikissa tilanteissa luottaa ja pysyä lähellä Herraa. No, sitten, tämä jakeet 3 ja 4, sillä silloin hän päästää sinut linnustajan paulasta turmiollisesta rutosta. Ajatelkaa, korona-aikana. Hän päästää sinut linnustajan paulasta turmiollisesta rutosta. Maria varmaan todistaa tänään. Se oli todella mielenkiintoinen, miten Herra, miten pyhänen aseen Herra vapautti hänet semmoisistakin tilanteista. No niin, silloin hän sinua sulillansa suojaa. Tämä on nyt englantilaiset käännetty. Ja sinä saat turvan hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus. Eli tässä on kaksi asiaa. Herra vapauttaa sinut.
ja hän suojaa sinua. Ja se, että linnustajan palla, eli vaikka, no mulle tulee näitä esimerkkejä jostain syystä mieleen. Michael Howard puhuu siitä, että vaikka meidät vangittaisi Jeesuksen Kristuksen tähden, niin kuin hänetkin on vangittu, niin hän sanoi, että pyhä henki näyttää aina ulospääsin. Siis hänen kohdallaan on ollut siis kumminkin tilanteita, että pyhä henki näyttää ja sun pitää tarttua siihen hetkeen. Näin. Tietysti on tilanteita, missä ihminen on voitu joutua olemaan pitkiäkin aikoja, niin kuin juuri tämä kyseessä oleva Rekka Kumprat oli 14 vuotta vankilassa. Mutta pyhä henki, olkoon mikä tilanne, niin pahalle halusi sitoa, niin Kristus on sovittanut koko maailman ja kaikki tilanteet itsensä kanssa. Ja pyhä henki avaa aina ulospääsy. Meidän pitää vain huomata, mikä se ulospääsy on. Ahaa, hän tarjoaa ulospääsy ja sä pääset sieltä. Muistatteko, kun tämä Rabbi Benjamin Lilemäki, joka on nyt Afrikassa, niin hän sanoi siitä, kun häntä yritettiin siellä jossain Afrikan maassa surmata tai oli demonisoituja ihmisiä, niin pyhä henki sanoi, että hänen pitää nauraa. Ja naurin lähti karkuun ja toisessa tilanteessa hän nauroi niin kuin ha ha ha. Se on niin kuin, että hän, joka taivaassa istuu nauraa, Herra pilkkaa. Ja toisessa tilanteessa Herra oli antanut hänelle sen strategian, että hänen piti sanoa, että Jeesus rakastaa teitä. Niin hän pelätyi, että tuossa miehessä on voima. Tuossa miehessä on voima, koska rakkaus on suurin ase ja suurin voima. Näin Herra voi käyttää erilaisia, miten pyhä henki avaa aina jokaisessa tilanteessa ulospääsyn käyttöön tietysti meidän myös henkilökohtaisia ominaisuuksia, niin miten Herra meitä ohjaa. Mehän ei tiedetä aina, miten Jumalan henki meissä vaikuttaa, mutta me ollaan korkeimman suojassa. Sitten tässä puhutaan sulilla suojelusta, että me saamme turvan hänen siipiensä alla. Niin kuin Jeesuskin, kuinka hän olisi tahtonut Jerusalemin. Hän sanoi Jerusalemille, että voi Jerusalem, Jerusalem, sinä, joka tapas profeetat ja ne, jotka sinun luoksesi ovat lähetetyt, että kuinka olisit halunnut olla kuin kamalemo, joka siipiensä suojaan poika, ne pikkutiput saisi olla siellä kanan siipien suojassa. Ja kanaimohan on sellainen, että vaikka tulisi tulipallo, niin se pitää niitä siellä siipien suojassa, vaikka se itse palaisi. Joo. Niin kuin Jeesuskin, hän oli täydellinen uhri meidän tähtemme, jos me vaan otetaan se vastaan. Joo. Ja ne on ne tiput siellä siipien suojassa ja ne on tilanteita, missä se kanaimo on itse palannut, mutta ne tiput on siellä säilynyt. Koska tämä on Jumalan rakkaus meitä kohtaan Jeesuksessa, Kristuksessa, niin kauan kun me ollaan maan päällä, niin me ollaan kuolemattomia. Sitten kun meidän kutsu on täytetty, no niin, niin sitten me lähdemme. Tietysti voi olla tilanteita, missä pyhä henki selkeästi sanoo, että älä mene sinne ja sinne. Ja tämmöisiä tilanteita on tapahtunut ja ihminen on vääväkisin mennyt. Ja sitten voi käydä haaveri, että pyhä henki voi myöskin suosittaa ja myöskin todella varoittaa. Näin. Mm. Eli meillä on nyt vielä sopivaa aikaa opetella valtaa tässä Herran suojassa. Asko usein sanoo siitä, että se on semmoinen sametin pehmeä rauha, kun sä oot Herran niin oikeassa paikassa. Okei, käsketyn siunauksen paikka. Sitten jakeet 5 ja 6. Et sinä pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta, eli pahoja juonia, et ruttoa, joka pimeässä kulkee, se on mielenkiintoista, etkä kulkutauti, joka päiväsydämenä häviötä tekee. Eli sinä et pelkää. Vaikka tulee lopun aikana tulee näitä erilaisia asioita, tulee ruttoja, tulee kulkutautia. Jeesus puhuu sitä lopun ajan merkeistä Luukkaan evankeliumista, mutta me emme pelkää. Aamen. Me tiedämme, me emme pelkää. Kaikki sanoo, emme pelkää. Aamen, tämä on oikein Lean lempikohta, että älä pelkää, älä arkana pälyille. Minä olen sinun kanssasi. Minä autan ja suojaan sinua. No, sitten psalmi 91. Vielä tästä sitten seuraavat jakeet 78. Tämä on vahva. Vaikka 1000 kaatuisi sinun sivultasi, 10 000 oikealta puoleltasi, ei se sinuun satu. Sinun silmäsi saavat vain katsella ja nähdä, sillä sinä itse olet tavoittamattomissa korkeimman salaisessa piilopaikassa. Ja sä niin kun sieltä näet, kuinka jumalattomille kostetaan. No me ollaan siellä Herran suojassa. Elikkä me näemme, mutta emme koe pahan palkkaa. Lopun aikanahan syntisen tavarat aloitetaan myöskin vanhuskaalle. Ja Herran temppelin kunnian oleva vielä suurempi kuin Salomonin temppeli, että mitä se sitten onkaan, koska me olemme Herran temppeli. Me olemme Herran temppeli, emme ole tomppeleita, vaan temppeleitä. No niin. Sitten vielä jakeet 9 ja 10. Sillä sinä sanot, sinä Herra olet minun turvani, korkeimman olet sinä ottanut suojaksesi.
ei sinua kohtaa onnettomuus, eikä vitsaus lähesty sinun majasi. No tämä tarkoittaa kaikkea mahdollista väkivaltaa tai ruttoa tai mitä tahansa, mitä voidaan lähettää kulkutautia tai myrkkyjä tai mutta siis tiedätkö, mikä tahansa, mikä voisi lähestyä, pahan palavat nuolet tai ammukset, niin sanotaan näin, pahan palavat nuoletkin ja ammuksetkaan ei lähesty sinun majasi. Koska sinä olet tehnyt herrassasi pakopaikkasi, niin mikään paha ja ruttu ei lähesty sinun kotiasi. Okei. Niin kun Asko on julistanut tämän koronavapaaksi myöhykkeeksi, hän pitää siitäkin. Jo silloin, kun oli se aika, että siitä enempi touhuttiin. No niin. Sitten vielä, Psalmi 91, vielä nämä jakeet 11-13. Sillä hän antaa enkeleilleen sinusta erityisen käskyn varjella sinua kaikilla, kuuliaisuuden ja palvelun teilläsi. Ja myöskin tässä käy niin, että vaikka joskus lähtisi, vaikka sinun lapsesi väärään suuntaan, niin kuin minä olen lähtenyt, niin Herra on antanut enkeleilleen käskyn äidin rukousten tähden. Ja mä tiesin jo 17-vuotiaana, kun mä olin jossain harrikka näissä Harley Davidson bileissä, ja sieltä kuule ilman rahaa lähdin pamppailemaan Itä-Lontoossa. Mulla ei ollut rahaa, mä en tiedä miksi mulla oli se, niin rahat oli hotellissa. Niin tulee taksi, joka ajaa siihen ja vie mut ilmaiseksi. Ihan ihmeellistä. Siis mä tajusin, että nyt enkelin tautta. Tämähän on ihan ihmeellistä. Mulla on jotakin muitakin, missä on ihan oman tyhmyyden tähden. Mä tiedän, että äiti on rukoillut, enkelit on tullut. Herra antaa enkeleille käsi. Kerran Israelissa muuten oli semmoinen tilanne. Israelissa ei ole ikinä käynyt mitään turvallisuutta haittavaa, mutta kerran oli semmoinen, että pyhäni sanoi, että hän ei suosita, että sä meet sinne temppelivuorelle. Mutta mä menin. Vaikka hän ei suosittanut tai sanoi, että sinun ei ehkä kannattaisi. Niin silloin tuli kaksi semmoista muslimipoikaa ja ne alkoi siellä oikein, että Jeesuksen nimessä väistetään. Näin, ootanko sanoa, että tämä loppu. Niin sitten niin ajatelkaa, siis se oli ihan ihme. Herra tulee taksinovi auki ja siellä on juutalainen Jeesuksen uskova mies, joka vei mut pois sieltä. Siinä kävi miten Herra. En tiedä mistä hän tuli. Tämä on päivää, missä lähetti. No niin, nyt mä päätän askotan tämän. He kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaasi kiveen loukaisi. Sinä kuljet leijonen ja kyykäärmeen ylitse. Sinä tallaat nuorta jalopeuraa ja lohikäärmettä. Eli mä päätän tähän. Siis me tallataan käärmeitä, skorpioneja, kaikkia vihollisen voimaa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Herra siitä, että sä oot antanut meille vallan. Herrat uskovat voi rohkeasti käyttää myöskin valtaa, päästää ja sitoa. Ja myöskin, että me ollaan korkeamman suojassa, myös meidän taloutemme on korkeamman suojassa. Niin, kun tämä vitsaus ei lähesty, niin vaikka maailmassa olisi mitä tahansa, niin ne, jotka on Herran yhteydessä, liittosuhteessa Herran kanssa, niin kiitos Herra siitä, että kaikki sellainen pelko ja väsymys, kaikki turhautuminen lähtee pois. Ja me tiedetään, että meillä on se kutsu, että me pohjutaan uskon kilveillä kaikki pahvaavat nuolet, ollaan siunauksena Herra tässä maailmassa. Me voidaan olla siunauksena. Meidän tulee jakaa leipää, niin kuin Jeesus on elämän leipä. Meidän tulee jakaa eteenpäin Jeesuksen nimessä eikä perääntyä. Kiitos Herra siitä. Aamen. Aamen. Kiitos teille rakkaat. Aamen. Yeah.
saa niiden vieressä sanoa. Se on todella tärkeä asia. Nuorilla on kuitenkin se, kun niitä saisi vain tänne seurakunta. Mä kovasti pyytänyt niitä, tulisi tänne vaan. Tänne noin, mä oon voinut hakeekin tuosta Mikkelistä, jos vaan haluat ja tulla. Niin saisi nuoria tänne syttymään tähän evankeliumin työhön. Niin nuorilla on tosi paljon sitä voimaa. Ja se on niin hyvä, että tämmöinen alle 20-vuotias nuori, niin se jaksaa juosta tuolla kadulla kyllä paremmin kuin minä esimerkiksi. Sä mutta jaksat. Mutta kyllä mä en tiedä jaksan. Ja niin kauan aika kuollaan täällä vielä, niin kauan minä olen. Mutta täytyy muistaa kuitenkin se, että tärkeintä on se, että me odotetaan Jeesusta. Siis se on kaikkein tärkeintä. Sitten tärkeä on se, että me ollaan ja viedään sanomaan, mutta se, että meillä on todellinen odotus, me odotetaan Jeesuksen tulemaan. Se on nimittäin niin lähellä. Että se on kuitenkin raamatullista. Me odotetaan Jeesuksen paluuta, että hän tulee hakemaan meidät pois täältä. Koska maailman henki vie koko aika kovalla vauhdilla tätä uutta maailmanjärjestöä ja niin edelleen. Niin me tiedetään kuitenkin, että meillä on aina vielä aika viedä sanomaan Jeesuksesta tuonne kadulle ja kuulille. Siitä on monenlaista vastustusta ollut. Myöskin tuolla Pasessa, kun me laitetaan kurmonta pelastumaan, ihmiset on sitä mieltä, että ne vielä kirkossa pelastuu, mutta ei tässäkään paikassa ole kovin monta ihmistä pelastunut vuoden aikana, mutta kadulla pelastuu sinne, missä ihmiset on kirkon ulkopuolella. Se on tosi tärkeä mennä siihen. Halleluja. Joka tapauksessa mä sanoin tuossa aikaisemmin, että 43 ihmistä on tällä viikolla pelastunut ja suurin osa on nuoria kuitenkin. Niistä on kuitenkin prosentuaalisesti niin suurin osa. Siis voi sanoa, että 20% on nuoria ja loput on sitten vähän iäkkäämpiä. Mutta kaiken ikäisille täytyy kertoa pelastussanoma ja myöskin sitten täytyy kaiken värisille ja kaiken ikäisille. Tästä on paljon myöskin tuo kadulla, että se on liian nuorilla mennä kertoa, mutta Jeesus oli kyllä ihan eri mieltä siitä asiasta. Että nuorille ei saa viedä mitään sanomaan, mutta yleensä tulee sivulliset ihmiset, että ei saa niin kuin kertoa. Minulla on oikeastaan hyvä, mä haluan kertoa tähän. Keravalla oli niin kuin hyvä tilanne, kerran kun oli nuori tyttö semmoinen, olisiko ollut 15-16-vuotias tyttö, hän meni sen luokse kertomaan Jeesuksesta, niin ulkopuolinen nainen tuli sieltä, semmoinen aikuinen nainen, sanoi sieltä tytölle, että ehkä sä usko, niin kuin, että häiritseekö tuo mies sinua, siis minä olen häiritsemään sitä tyttöä, niin se tyttö sanoi, että ei se häiritse, ja sitten se sanoi, että etkä sen usko tuommoista, että se on ihan satua tuo koko, mitä tuo mies puhuu, niin se sanoi, että hän haluaa kuitenkin kuulua, ja sitten se oli hyvin yleensä ja lähti siitä, ja aikuinen nainen, mutta hän halusi tulla häiritsemään, että vihollinen lähti sen naisen siihen häiritsemään, niin että mä en olisi saanut kertoa sille Jeesuksesta sille tytölle. Ja sitten se lähti siitä pois ja mä kerron sille Jeesuksesta sille tytölle ja sitten teki ratkaisun, mä sain rukoilla vielä hänen puolesta. Mutta on ihana nähdä kuitenkin, että vihollinen ei voi estää sitä, mikä Herra on valmistanut. Hän on valmistanut kaiken, missä kohdataan ihmisiä. Niin se on aina hieno nähdä, että vielä yrittää, mutta me annetaan periksi vaan mennä eteenpäin. Aina tehdään. Nyt luetaan täältä Korintolaan kirjoja 11. luku, ensimmäinen Korintolaan kirjoja. Sillä minä olen saanut Herralta sen, mikä myös olen teille tiedoksi antanut, että Herra Jeesus sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti mursia ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestäni annetaan, tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän myös otti marjan atelien jälkeen ja sanoi, tämä marja on uusi liitto minun veressäni, niin usein kuin te juotte, ehkä se minun muistokseni, sillä niin usein kuin syötätä leipää ja juotte tämän marjan ja julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Mä uskon, että se on lähellä. Kaikki tiedetään, että se on todella lähellä Jeesuksen tullut. Että Jeesus tulee hakemaan meidät pois täältä ja sitten tämä menee ihan kaaukseen, kun me lähdetään pois sillä maailmanne kaaukseen. Niin tiedetään sekin, miten tämä menee niin kuin eteenpäin. Koska meillä on aika paljon tietoa sanassa kuitenkin.
me ei tiedetä päivää eikä tiedetä siellä aikaa, koska se tapahtuu. Meillä on kuitenkin henkeä, tulee tietoa paljon. Kun me luetaan Raamattua, me tiedetään, mitä se on ilmoittu, mitä tapahtuu lopun aikana. Ja me nähdään, se on meidän silmien edessä nyt kokonaan tämä, mitä täällä maailmassa tapahtuu. Ja siitä me voidaan tehdä, niinku semmoinen, niinku, meillä olisi tietoa, että näitä tulee tapahtumaan ennen kuin Jeesus tulee hakemaan meitä omia kohdallisia. Se on ihan maailmassa. Kiitos, Herra. Jumalan leita Jeesusta ja ruumista. Kiitetään myöskin siitä, että olet tänään kirkannut taas saada nauttia leipää sinun ruumisiin ja kiittää siitä, että sinä olet lääke koko ruumille, Herra, sinä olet edelleen sama parantaja. Me ollaan kiitollisia siitä, että Herra, se on voimassa tänä iltana. Jos katsomassa olevien parantuminen on tänä iltana voimassa, niin kiitetään Herra siitä, Herra. Ja siunataan tämä leipä sun ruumissa. Nautitaan hetken päästä ja kiitetään Herra siitä, Herra. Sä todellakin tahdot, että me ollaan huippukunnassa ja voidaan tehdä sitä, mitä Herra sä oot laittanut meidän sydämme. Ollaan sinun tahdossa ja toteuttaa sinun tahdossa. Kiitos, ylistys, kunnia. Aamen. Siunataan myöskin viinin Jeesuksen veri. Ja ollaan kiitollisia, me ollaan pelastettu sinun veren kautta. Herra, me kiitetään, että sinä olet sovittanut meidät. Ja Herra, kiitetään sinut sovituksesta, Herra, että Herra, sä oot antanut vielä sen lisäksi meidän sovituksen virran, Herra, että me voidaan sovittaa tätä maailmassa näitä ihmisiä. Kiitos, Herra, siitä, että sinä olet ottanut päälle meidän sairaat, sinä olet kantanut meidän sairaudet. Me kiitetään siitä myöskin, että Herra, sä oot pelastanut veren kautta, veri on vuotanut Golgatan keskellä ristillä. Me uskotaan Jeesus siihen pelastukseen tänä iltana, tässä hetkessä Jeesuksen nimessä. Aamen. Olkaa hyvä. Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumis sinun edessäsi muodostui Kristiaan. Täydeksi terveys. Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumis sinun edessäsi muodostui. Täydeksi terveys. Jeesuksen Kristuksen veri. Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumis. Sinun edestäsi muodot tulee täydeksi terveeksi. Jeesuksen Kristuksen veri sinun puolesta. Mille tähteidyt, että naulittiin. Sinun tähteitä naulittiin. Tuohon keskellä olin, että Back in the days. Yeah, I'll do that.
kaivaa jo paperia. Joo, kaikki kasvonsa teettivät, halveksittu, jotain ei minäkään pitänyt. Niin, mutta hän on haavoitettu meidän rikkomusten tähden, runneltu meidän pahantekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavojensa kautta olemme parannettu. Joo, aamen. Joo, kiitos. Siinä ei jotain jää pois. Silloin mitä mä ajattelin. Niin. Ja sit on psalmi 103:1-5. Se on se, että kun David siellä kehottaa niin sielua, että kiitä Herra mun sieluni, äläkä. Ja kaikki mitä minussa on, hänen pyhän nimensä. Kiitä Herra mun sieluni, äläkä unohda, mitä hyvä hän on sinulle tehnyt. Aamen. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi, joka sinun alajamisesi pyrittää hyvyydellä niin, että sinun nuoruutesi uudistuu kuin voittaa. Aamen! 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 No niin, tämä oli mahtava tämä Jesaja 53. Ja uskoisin, että se on meidän katsojakunnassa ja kuuntelijakunnassa tänä iltana myöskin tämän meidän toisen kotimaan kielen taitavia. Nyt haluaisin norjan kielellä laulaa tämän saman Jesaja 53. Trodde vi det budskap som predikades och för vem blev Herrens arv uträtt. Ja, han sköt upp som tevigt som ett rotskott. Det var han som världens synder var, men han var särskilt. Skulle ha fred och i hans sår har jag fått läget. Ja, han var sargad för mina ögon redan. Han blev slagen för mina missgärningar. Sama, mitä siskomme luki täällä, Jesaja 53. Tämä on norjalainen veli
Turvi Petersen, joka aikoinaan sai tämän ja kirjoitti sanat tähän lauluun. Joo. Se on tosi, tosi mahtava, kertoo meille. Ja se niin kuin kuorossa siinä sanotaan, että me käännetään se, että kun siellä Raamatussa on näin, että meidän kipumme hän sälytti päällensä, meidän tautimme hän otti päällensä, niin me asetamme itsemme siihen tilaan, se on minun tautini hän kantoi. Aamen. Minun sairauteni hän otti päällensä. Ja hänen haavansa kautta minä olen parannettu. Halleluja. Amen. No niin, terveisiä myöskin sieltä Ruotsin puolelta. Sain olla siellä mukana viimeinen sunnuntain iltana kokouksessa siellä Eskilstunan kaupungissa. Ja se on sikäli erikoinen seurakunta, että se on vapaa seurakunta, vapaakirkon seurakunta siellä. Tässä meri Seppo Sillankorva on siellä vetämässä sitä seurakuntaa. Niin se on siitä erikoinen seurakunta, että enemmistö siinä seurakunnassa on meidän mustalaiset. Joo. Niin, vaikka ne on niin vähemmistöllä yleensä ihmisen keskellä. Mutta ajatellaan, että tässä seurakunnassa ne on enemmistö. Se on niin valtava nähdä, kuinka Jumala on väkevällä, voimallisella tavalla tarttunut juuri tähän heimoon. Amen. Se on jotain niin valtavaa. Ja muutenkin se on tosi mahtavaa ja valtavaa, kun ajatellaan. Raamattu sanoo näin, että Jeesus on tullut tekemään kaiken uudeksi. Niin, ja meillähän on täällä meidän rakkaassa seurakunnassamme veli, Asko veli. Varmaan muutama vuosikymmen sitten, jos joku olisi kysynyt häneltä, että kuule, lähtisitkö sinä tuonne ulos kadulle kertomaan Jeesuksesta? Niin voi olla, että siellä olisi ollut toisenlainen vastaus kuin tänä päivänä. Niin voisi olla. Mutta ajatellaan Jumalan väkeä, että hän on tehnyt kaiken uudeksi. Amen. Hän on tehnyt kaiken uudeksi. Halleluja. Ja minäkin kiitän Jumalaa siitä, että muun muassa juuri Ruotsissa olen myöskin saanut oppia tuntemaan meidän veljen, joka oikeastaan, hän on myöskin Ruotsin mustalaisia, sellainen kuin Molle Lindberg. Niin hän aikoinaan, hän istui 2 vuotta vankilassa. Ja kun hän pääsi pois sieltä vankilasta, niin hän yksinään Jumalan kasvan edessä mökissä teki ratkaisun. Yeah. Hän halusi valita Jeesuksen. Amen. Ja valitsi Jeesuksen oman elämänsä. Ja Jumala antoi hänelle ei vaan sen valtavan suuren pelastuksen, josta Raamattu sanoi, että enkelit, kenen halaja oikein päästä sisälle näkemään sitä pelastusta. Niin, ajatellaan, että ne enkelit ei koskaan ne tajua sitä, mitä sinä ja minä olemme saaneet kokea evankeliumin kautta. Joo. Niin, koska ne ei ollut koskaan tarvinnut rypeä siellä, missä monet meistä oli joutunut rypemään. Niin. Mutta eikä nähnyt sitä valtavaa muutosta, mikä ihmisen tapahtuu, kun hän antaa elämänsä Jeesukselle ja Jeesuksesta tulee hänen elämänsä ohjenuora ja aivan kuin sellainen johtotähti. Halleluja. Amen. Amen. Sen jälkeen sitten tämä rakas veli Jumala laski hänenkin sydämessä evankeliumin työn ja hän on saanut tuhansia ihmisiä johdattaa Jeesuksen tykö. Aamen. Oli se sellaista merskittä siellä aikoinaan, kun hän telttakokouksia järjesti keskellä talvipakkasia. Silloin jos mikä, niin taas lööpit kirjoitti valtavilla kirjaimilla, että nyt on mulle se ollut lopullisesti. Niin keskellä talvea pystyttää telttakokouksia. Ensimmäisiin tilaisuuksiin ei kovinkaan monta tullut, mutta kun viikko oli lopulla, siellä oli tuhansia ihmisiä. Tuhansia ihmisiä. Ja se oli niin väkevää herätystä, että siinä heräski sitten valtiovalta ja
terveysviranomaiset ja kouluviranomaiset erikoisesti, ne alkoi kieltämään, että lapset ei saa mennä niihin tilaisuuksiin. Se oli niin väkevä herätys päällä, että se ei, miltä me ei olisi antanut lasten kanssa päästä niihin tilaisuuksiin. Ja Jumalan kansaan silloin vapautui kyllä niin, että siinä ei paljon uhripuheita tarvinnut pitää, niin ne uhras tosi paljon, että ämpäri kaupalla ne kanto rahaa, että evankeliumin työ vain menisi eteenpäin, eikä pysähtyisi. Ja nyt se asia, mikä omassa sydämessäni on viime aikoina erikoista, ei aikuista, viime aikoina mä sanotaan melkein suurimman osan elämäni aikana on ollut Jeesuksen sana, kun hän sanoo siellä näin, että kerran ihmisen pojan tulemuksen aika on tulee olemaan samanlainen kuin Nooan aika. Ja mikä oli Nooan aikana? Nooa oli siihen aikaan jo iäkäs mies. Hän oli saanut ilmestyksen Jumalalta siitä, että tulee veden paisumus. Ja hän alkoi julistamaan sitä, ei ainoastaan sanoin, vaan myöskin teoin. Raamattu sanoi, että hän alkoi rakentamaan arkkia. Ja sehän sitten oli tosi pilkan aiheena. Niin kaikki ihmiset tiesi, että ei täällä tässä ei ole ikinä mitään satanut, on niin kuiva alue, että täällä ei varmasti ole mitään sadetta tulossa. Ja ukko se vaan rakentaa tuossa vuosi toisena jälkeen. Joka päivä siellä kuullaan, rakennustyö on menossa. Voi ukko laukkaa. Ja kun sultiin puhumaan monta kertaa, että minkä takia sinä tätä teet, minkä takia, hän varauvallisesti sanoo, Herra on puhunut. Tulee vedenpaisumus. Tänä päivänä me ei odoteta vedenpaisumusta, mutta me odotamme kyllä jotain tapahtumaksi. Ja se on Jeesuksen tulo. Aamen. Se on Jeesuksen tulo. Ja se on niin oven edessä, että sen takia meillä on myöskin kiire viedä tätä evankeliumin sanaa eteenpäin ihmisille, että niin monet kuin mahdollista pelastuisivat. Ja kun ajatellaan, kun Jeesus sanoi, että niin kuin olet Nooan päivänä, niin kuin ihmisen pojan tulemuksen päivänä oleva, niin ajatellaan, siellä rakennettiin arkki, johon olisi mahtunut hyvin paljon ihmisiä. Se ei ollut mikään pieni arkki. Ei ollut tarkoitus, että kaikki olisi hukkunut. Vaan tarkoitus oli, että joku olisi kuunnellut Nooan julistusta vedenpaisumuksesta. Mutta ihmiset oli niin paaluttanut oman elämänsä ja sydämensä, että ne ei halunnut kuunnella, mitä Nooa sanoi. Ne ei halunnut kuunnella. Ja täytyy sanoa, että me olemme eläneet Suomenkin kamaralla hyvin ihmeellisiä aikoja. Tuolla Ruotsissa ollessa tietokoneelta saa lukea ne uutiset, kuinka täällä nuori nainen, joka voi sanoa sen niin nuori, 35 vuotta, mutta kyllä se meikäläisen nainen on nuori, sai antaa henkensä. Missä tehtävässä? Kuulemma hän oli jakamassa evankeliumia lentolehtisiä. Se, mitä meidän maassamme on tapahtunut aivan viime vuosina, se on ollut toisaalta hyvin järkyttävää katseltavaa, kun ajattelemme, mitä meidän rakas siskomme lääkäri joutui näiden ihmisten kouriin. Joo, hän pilkkaa jotakin ihmisiä, kun hän on julki. Tarkoitan päiviräsästä. Silloin meidän kansakuntamme keskellä yleinen syyttäjä lähtee syyttämään Jumalan lasta, Jumalan omaisuutta,
joka on halunnut ainoastaan tuoda julki evankeliumin ja Jumalan sanan voiman. Ja nyt saimme tavallaan nähdä Stefanus-tapauksen tämän naisen kohdalla. Mutta tiedätkö, mitä se myöskin merkitsee? Se merkitsee sitä, että meillä on valtava väkevä Jumalan hengen vuodatus meidän kansamme yllä. Me saamme odottaa, että sieluja pelastuja, niin kuin täällä Asku kertoi, kuinka monta kymmentä viimekin viikon aikana on antanut elämänsä Jeesukselle nuorisoa. Halleluja. Ja minä uskon, että tämä, mitä on tapahtunut, mitä olemme saaneet nähdä meidänkin maassamme nyt, niin se vain synnyttää lisää halua tehdä jotakin evankeliumin eteenpäin viemiseksi. Halleluja. Ei suinkaan se, että se vähentää, vaan se vaan lisää. Se vaan lisää intoa tehdä jotakin evankeliumin hyväksi. Ja ohitti tuolla, kun oli Ruotsissa, niin siellä veljet yksi kaksi, lopussa siinä kokouksen lopussa, niin tuli sanomaan, hei kuule, kun mä aloin puhumaan sitä, että ensi kesänä varmaan pidämme monella eri paikkakunnalla telttakokouksia. Niin. Ja sanoin, kuule, mutta silloin me tullaan täällä oikein joukolla mukaan sinne teille suoraan. Amen. Halleluja. Että se on väkevä tietää, että Herra kuitenkin, hän haluaa tehdä suuria. Tässä on edes pieni laulu. Ajattelin laulaa sen täällä yhdessä. Se kertoo meille Jeesuksen tulosta ja Pyhän Hengen väkevästä voimasta. Jeesus on, Jeesus on.
mahtanut kääntyykö tota? Hienoa nähdä ne. No niin, joo. Ole hyvä. Kerro se, se oli hieno juttu. Halleluja. Mulla oli semmoinen kokemus tässä ennen joulua, että tota, se oli marraskuussa. Ja marraskuun keskellä siinä, niin mä sairastuin tosi pahan koronaan. Ja se oli niinku, se yllätti mun täysin, kun se kuume oli, se nousi heti niinku yli 39 astetta ja mä olin viikon kauheassa kuumessa kotona. Ei ollut mitään voimaa ja kaikki niinku vuorokauden nyppinen ihan sekaisin. Mä en syönyt viikkoon. Join vettä ja mulle tuotiin juotavaa ja sillä lailla, mutta kaikki voimat oli pois. Yksi, kaksi sitten loppuviikosta, niin mulla meni niin kuin hengitys. Et mä herään yöllä, että mä en saa henkeä. Mä olin niin tukossa jotenkin sieltä keuhkojen alueelta, että mä, niin kuin, mä olin aivan onnetta. Ja mä ajattelin, että herra, onks mun hetki tullut? Mä istailin sängylle ja istuin siinä ja rupesin itkemään, koska se oli niin rankka se tunne, kun ei saa henkeä. Ja se on tosi järkyttävää, että mietin sitäkin, että ne ihmiset, jotka on joutunut hengityskoneeseen, että siinä, just siinä vaiheessa, niin kun rupeaa tuntua, että ei saa henkeä, niin se on todella ahdistava tunne. Että se on niin kuin, ja siinä sitten, kun istuin ja mä mietin, että soitanko mä ambulanssiin, että pitäisikö mun mennä sairaalaan. Semmoinen pieni ääni sisimmässään, sydämessäni saanut, ehtoollinen. Hyvin silleen hempästi ja hyvin silleen ehtoollinen. Ja se oli niinku, kun mä istun siinä, se oli niinku mä olisin sen ensimmäisen kerran kuullut, että semmoista olemassa kuin ehtoollinen. Oli siinä viikon aikana ihan muissa maailmoissa. Niin ehtoollinen. Ja mä kasasin itteni siinä, hetkinen, onhan mulla sekä heitä että jotain mehua. Ja istuin siinä ja vapiselin niin polvin, mä menin keittiöön ja itkin siinä, koska mulla oli niin huono olo, että mä en niin pysy pystyssäkään tässä. Ja sitten siinä, kun mä otin niin sitä leipää, että silmasin ja sitä mehua ja otin sitä siinä, niin se oli niin kuin, mä tunsin jotenkin ja tajusin, että joku kiikki lähtee, että tää on tarkoitus. Ja mä menin takaisin sängylle ja istahdin ja kiitin Herran sinä. Ja pyysin anteeksi jopa, että mä en ole nyt ehtoollista ottanut vähän aikaa, mutta ihmeellistä, että sä et nyt muistutit mua tästä. Ja seuraavana aamuna mulla oli selkeästi parempi hengittää. Ei ollut mitään ongelmaa. Eli mä tajusin sen siinä, että se ehtoollinen on väkevä voima. Että se on niin kuin, että jos me ollaan joskus hädässä, niin me ei tiedetä, mitä tehdä, sairaus, kuume, vaikka mitä voi olla, niin ehtoollinen. Joo, aamen. Että se on totta. Ja sitten sen jälkeen tapahtui niin, että se mun vointi koheni nopeasti. Että sen viikon jälkeen ei kestänyt kuin ehkä pari-kolme päivää, niin se kuume oli laskenut. Mutta sitten alkoi ihan mieletön semmoinen väsymys. Ja se sai olla mulle todella siunaukseksi, koska mä tajusin, että Herra on mun kassani siinä. Ja se järkyttävä väsymys teki senkin, että todella tunsin itteni pieneksi. Ja mä oikeasti sanoin siinä, kun mä luulen, että Herra, mä oon sun lapsesi, että mulla ei ole mitään voimia. Mä en voi mitään tehdä. Mä en voi tehdä sellaisia juttuja perheessä, mikä minulla on niin kuuluisi tehdä. Et mä olin tosi niin kuin, mä olin niin kuin pieni lapsi Jumalan kämmenellä siellä kotona. Ja sitten yksi, niin mulle tuli semmoinen ajatus siinä, kun mä olen kotona, että kun mulla ei ollut, mä olin yksin siinä, juttelin puhelimessa jonkun verran, mutta mä en jaksanut edes sitä. Mä nukahdin yksi, kaksi ja nukuin monta tuntia. Mutta mulla oli Herran kanssa seuraa. Ja Herra sanoi mulle, että katso nyt, kun sinä lepää. Ja olet mua lähellä, niin sinä saat ihmeellisen voiman. Ja mä tajusin senkin jälkeen, että kaikki se hötkyyly pois ja pois siitä Jumalan sanasta ja ihan Herran läsnäolosta. Koska mä olin nyt vuorokausien ympäri siinä.
että mä rupesin miettimään oikein, että miten lyhyitä aikoja, yleensä ainakin mä ei ole mitään hirveä pitkiä aikoja Herran kasvojen edessä. Nyt mä olin ympäri vuorokaa. Niin. 2 viikkoa kesti se, että mä en jaksanut lähteä. Mä en käynyt missään ole tuotiin ruokaa. Mutta jotenkin avautui semmoinen, että ei ole kiire kuule minnekään. Ei sulla eikä mulla pitäisi olla. Että ollaan vaan Herran kanssa. Ja hän saa täyttää meidät ihan kaikella. Että se on niin totta ja aamen, että kun meillä on hänet, niin meiltä ei puutu mitään. Että se on totta. Aamen. Se on totta, että ensimmäinen viikko, kun mä en edes syönyt, niin mä niinku, ei ollut mitään niinku ongelmia. Kunhan mä sitten sain sitä vettä juotavaksi ja jotain muita niinku juomia. Mutta jotenkin musta tuntui, niinku, että mä tunsin itseäni todella kuin pieni lapsi. Ja sana sanokin, että jos emme tule lasten kaltaisiksi, niin me emme voi nähdä Jumalan valta. Että me ollaan niin pieniä. Ja mä oon monta kertaa miettinyt, että mä oon aikoinaan paljon pelännyt heikkoutta. Vaikka nyt mä en enää pelkää. Mutta kun mä mietin sitä, kun pitänyt päteä ja välillä ei ole edes sitten ymmärtänyt, mutta on silti pitänyt vaan päteä ja osata ja hallita, niin se tuo semmoisen tietyn stressin elämään, jota meidän ei tarvitsisi elää ollenkaan. Meidän ei tarvitsisi elää siinä. Että vaan siinä, että me saadaan olla niin Herran kanssa, niin meitä ei todella puutu mitään. Ja nyt kun musta tuntuu, että kun mä en pelkää enää heikkoutta, niin se antaa mulle valtavan vapauden. Mutta mä en ole tajunnut ollenkaan, että siinä on valtava vapaus. Että meidän ei tarvi olla mitään muuta kuin me ollaan. Aamen. Ja meitä on todella niinku rakastettu. Että vaikka me voidaan keskenämme niinku kiistellä ja on ongelmia ihmissuhteessa ja näin, niin Herra rakastaa joka ikisen meidän sielua yli kaiken. Että se on niin valtava. Että me voidaan niinku ihan rauhassa olla siinä, just sellaisina kuin ollaan. Että se hänen niinku rakkaus on niin valtava. Ja nyt kun ei tiedä millaisia aikoja meillekin tulee, vaan mun yksi läheinen ihminen on ollut USA:ssa aika pitkään nyt, ja nyt hän tuli kotiin. Mutta siellä on ihan kauheita niitä näkeit siellä. Ja niin kun, mä mietin, niinku, että jos tulee niinkin, että vesimassat vaan vyöryy ja niin kuin, että kiitos Jumalalle meillä on turvattu. Kiitos Jumalalle. Ja mä oon muuten tehnyt filippusmatkan. Mä tein kerran tänne ja mä en ole saanut selvyyttä siihen vieläkään. että mä tein filippun vuosi sitten jouluna, jos muistatte. Muistakaa! Asko muistassa vuosi sitten jouluna, kun Marja... Kun mä en tajunnut, että mä hyppäsin niin kuin kylä. Yövaatteessa autoja tuin tänne. Niin se oli kyllä kokemus. Tällä olisi 2 vuotta sitten. Mutta mä tulin tänne ja Jumalan henki oli niin voimakas mukana. Sä taisit olla. Joo, mä muistan. Mitä matkoja me saadaan vielä tehdä. Ja, niin kuin, että se tuntui vaan, että meidän ei tarvitse pelätä mitään. Että pelko pois meistä. Amen. Joo. Jeesuksen mielessä. Herra, me kiitämme sinua, että sinä olet täällä tässä koulussa. Vaikka ei ole vain muutama täällä, niin että sinä olet väkevästi ollut täällä. Ja jokaisella on jotain antavaa, niin kuin sinä olet sanassasi sanonut, että me saadaan jakaa toistemme kesken. Niin kuin, mitä me ollaan koettu, kun sinä olet puhunut. Me kiitämme ja ylistämme sinua, Herra. Kaikesta sinun hyvyydestä ja sinun rakkaudesta meidän kaikkia kohtaan Suomen kanssa. Jeesuksen Herra, siunaa armon virtaa, erityisellä siunauksella, Herra. Mä oikein rukoilun ja pyydän, että sä ilmestyisit väkevästi täällä, Herra. Ilmestyisit täällä väkevästi, Herra. Ja siellä, missä niin sinä ilmestyt, niin siellä tulee se vastustajakin heti, niin kuin täällä nyt on vastustaja. Niin Herra, me kiitämme sitä, että sulla on aikomusta ilmestyä väkevästi täällä.
Herra, me kiitämme siitä, mitä sinä teet, olet tehnyt täällä, Herra, ja mitä tulet tekemään, Herra. Halleluja. Me kiitämme vaan ja ylistämme siitä. Halleluja. Kiitos, Herra, me saadaan nostaa katseemme, Herra, sinuun. Ei näihin pikkujuttuihin täällä, jos ne tekee ikäväksi tämän tulon tänne, kun ne jatkuvasti on vastaa tätä parkkeeraamista tässä. Niin Herra, kiitos, että saadaan vaan nostaa katseemme sinuun. Herra Jeesus, että sinä järjestät tässä joku tämmöinen parkkipaikka, erikoinen parkkipaikka, missä se onkin, että onko se siinä niityllä vai missä se sitten olisi. Jeesus, sinä voit avata ihan joku uusi, ettei kaikkea, vaikka on oikeus parkkeerata tässä, niin ehkä se olisi, että sinulla on joku mielenkiintoinen ajatus tässä, Herra. Mutta kiitos, Herra. Kiitos. Että sinä haluat ilmestyä, tuut ilmestymään. Kiitos, Jeesus. Me vaan kiitämme ja me siunamme Jesia Askolla. Tätä työ, kaikki tämä työ ja Kristiamme, tämä työ, mitä Herra täällä tehdään, Jeesus. Kiitos sitä moninkertaista kaikkea. Halleluja, halleluja. Ja kiitos, ei me anneta periksi, Herra. Ja vaan ylistetään ja tullaan tänne ja pidetään kokouksia. Täällä on muutama sieltä, kun sä rakastat niitä sieltä, mitä tulee kaikkia ihmisiä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja täälläkään ei puuttu, Herra, mä kiitän ja ylistän sua siitä. Että täällä ei tule puuttumaan mitään, Herra. Kiitos, että sä pidät kaikella tavalla kaikista huolta. Kiitos Jeesus. Kiitos. Kiitos Jeesus, että sä häät niin paljon pidemmälle. Kiitos Jeesus. Kiitos, että saadaan odottaa todella, mitä sinä tulet tekemään. Me vaan janoin, että saadaan nähdä sitä. Halleluja. Se on totta. Se on totta ja se tulee tapahtumaan. Kiitos Jeesus, siunaa meitä kaikkia ja meidän läheisiä omaisia, Herra. Ja ne, jotka ei ole uskossa, vedä minunkin isäni, Herra, vielä uskoon, Jeesus. Vedä hänet, Herra, että hän vielä voisi tehdä ratkaisun täällä, kun hän elää täällä maan päällä. Herra, sotke vähän sitä hänen itsepäisyyttä siellä, että se on niin vaikea lähestyä häntä tällä hetkellä. Herra, mä oikein rukoilen, että Alzheimer, se menee pois sieltä, eikä sotki enää tätä elämistä ja olemista. Jeesuksen nimessä. Herra, on niin monia, joilla on tämä sairaus ja se aiheuttaa hirveitä ongelmia läheisille Jeesuksen nimessä. Auta sinä, Jeesus. Kiitos. Anna kiitos, että sanat meille terveyden, Herra. Ihmeellisen terveyden, me saadaan olla terveitä, Herra, sinussa. Kun sä oot kantanut kaikki, Herra, sairaudet ristin puun. Kiitos terveydestä. Amen. Kiitos, että sä virvoitat meitä juuri nyt, Herra. Oot virvoittanut tässä ja virvoitat Herra, ettei mikään paina, Herra. Ettei mikään murhe paina. Tuodaan kaikki murheet, mitä meillä onkaan, Herra, sinulle. Tiettäväksi ja me kiitämme siitä, että sinulla on vastaus näihin asioihin. Kiitos, Jeesus. Kiitos, että saadaan mennä niin kuin kevyempinä kotiin kuin tultiin. Kiitos Jeesus, että meidän kuuluu kantaa näitä murheita. Sä sanot oikein, että mistä murheita. Ei tulevasta eikä tästä ajasta. Kiitos Jeesus. Se on ratkaisu kaikkeen. Halleluja, halleluja. Kiitos Jeesus. Ja vaan kiitämme ja ylistämme sinua. Meidän rakas Herra, mestarimme. Halleluja. Amen. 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 Tästä on hyvä jatkaa. Kiitos Pyhä Henki. Ylistys ja kunnia. Kiitos Jeesus rakas. Kiitos, ylistys ja kunnia. Kiitos, Herra, kaikki ne koetukset, mitä elämässä käydään läpi, niin kiitos, Herra, että me saadaan aina vaan mennä eteenpäin ja vaihtaa uuteen viittaan.
Herra rakas, tulee aina uusi tehtävä, uusi ovi. Se, minkä sinä avaat, sitä ei kukaan sulje. Minkä sinä suljet, sitä ei kukaan avaa. Kiitos Herra, että vaadutaan edeltä valmistetuissa teoissa, jotka sinä olet valmistanut, että me niissä valtaisimme. Kiitos Herra, että yhdenkään meidän kohdalla täällä, eikä katsomus tapahdu mitään virrettä, vaan Herra rakas, me saadaan kuulla ne sanat, hyvin tehty sinä, hyvä ja uskollinen huoneenhaltija. Tule Herrasi iloon. Kiitos Herra, että kristianki saa viedä paljon sieluja taivasten valtakuntaan. Kiitos Herra rakas, tule vielä se Joosua. Kiitos Herra siitä. Niin, Joosua oli muuten Joosefin jälkeläinen. Joosua vei Israelin kansan sitten loppujen lopuksi luvattuun maahan. Kiitos Herra siitä, ylistys ja kunnia. Mutta siinä on tämä, että kykene vielä menemään, tulemaan ja sotimaan. Ja hän oli 80-vuotias, niin kiitos Herra siitä, ylistys ja kunnia. Kiitos Herra, että sama väkevä voima vaikuttaa astus, vaikka on vähän nuorempi. Niin kiitos Herra siitä, Jeesuksen nimessä. Hän menee tuolla ihan täydessä iskussa. Herra rakas ja nuoret suorastaan juoksevat taivasten valtakuntaan. Kiitos, että olet antanut Leallekin voimaa, Herra rakas, julistaa evankeliumia, ylistys ja kunnia. Sovara torevi, diosin kuereve, siirre Jesua. Sovara torevi, diosin kuereve, siirre parma. Sakara torevi, diosin kuereve, Jesua. Niin Herra sanoo meille, kaikin olet kaunis armaani, ei ole sinussa ainoatakaan virhettä. Harja, Helena, Lea, kiitos Herra, myös Kirsille, kiitos Herra. Ylistys ja kunnia teille, jotka rakkaat siellä katsotte, Jeesuksen nimessä. Nyt mä haluan muuten puhua Joosefista. Joosefista, no tämä meidän rakas vihkipastorimme Benjamin Turkia puhui sitä, se itse asiassa inspiroikin mua. Me puhuttiin tästä Jumalan yliluonnollisesta suojelusta, psalmista 91, kuinka meidän kanssa on enempi kuin heidän kanssa, että meidän näkökyky aukeaa siihen, kuinka me saadaan olla Pyhän Hengen suojassa, kuinka Herra lähettää viimaa. Luen muuten tämän loppuun, kun mulla on tehtävä loppuun suorittamisen tarve. Haluan vielä tämän psalmi 91 loppuun. Tämä näin. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Ja Amplified sanoi vielä näin. Hänellä on henkilökohtainen tieto armostani, rakkaudestani, ystävällisyydestäni. Hän luottaa ja nojautuu minuun tietäen, etten koskaan hylkää häntä, en koskaan. Hän huutaa minua avuksensa ja minä vastaan hänelle. Minä olen hänen tykönänsä, kun hänellä on ahdistus. Minä vapaan hänet ja saatan hänet jälleen kunniaan. Minä ravitsen hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä antamani pelastuksen. No niin, glory be to God. Herra, koska me rakastetaan Herraa, lupaa meille suojeluksensa, ylennyksensä, huolenpitonsa, enkelivartionsa. No niin, ja tämä tapahtui myöskin Joosefin elämässä. Meidän elämässä voi olla erilaisia koetuksia, erilaisia vaiheita. Ja Joosef on niin kuin esikuva Jeesuksesta, kärsivästä Messiasta, jonka omat veljet myivät sitten loppujen lopuksi orjaksi Egyptiin. Ja mä taas katson täältä muuten, mulla on tässä muutama muistiinpano, pieni hetki, mä katson täältä näin. Joo. Täältä näin. Mutta siis tämmöisen kärsimysten kautta meidän luonteen ominaisuudet vahvistuu. Ja kun me käydään sen uskonkoetus läpi, niin me tullaan jopa vahvempina sen läpi. Kiitos Herra. Mulla on muuten kaikki paperit nyt aivan väärin päin. Mun pitää se varmaan sitten puhua ihan muuten, koska tää on täällä kuinka... Mä oon ihan justiin. Tässä mä laitan ne niinku valmiiksi, mutta nyt mulla on täältä. Katsotaan, jos mä satun löytämään, niin on tosi hyvä. Mutta jos en ole löytänyt sitä, niin täällä se on. Okei, hieno. No niin, otetaanpa täältä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta luvusta 37. Ja tässä siis Joosef on Jaakobin poika, ja hän oli siitä lempivaikusta. Oli tämä Raakel, 7 vuotta. Rebekka oli Iisakin kanssa, ja Raakel kuoli sitten, ja niin Joosef ja Benjamin, nämä lempilapset oli Raakelin kautta. Ja sitten tietysti Jaakob kärsi hänkin siitä, koska hänen tämä lempirakas kuoli ja näin. Mutta Joosef kärsi kyllä kaikista eniten elämässään, mutta Herra käytti häntä ruokkimaan kansakuntia. Tämä sopii meille hirveän hyvin, koska Joosef on Jeesuksen esikuva. Hänellä on erilaisia elämänvaiheita. Ja se on musta mielenkiintoinen,
mitä mä haluan nyt tämän Benemiturkian ilmeisesti sanoa, että hänellä oli aina eri viitta eri vaiheista, ja sit se aina repästiin häneltä päin, sitten oli mulla tää viittakin päällä. Kun Joosakin oli aina erilainen viitta, missä tilanteessa ja voitelussa ja tehtävässä Herra häntä käytti. Ja hän oli syntynyt tosiaan Jaakobille hänen vanhemmalla iällään, niin Jaakob rakasti häntä enempi kuin niitä muita. Ja sen tähden hän siinä tuli, oli ehkä heillä synnytämisen, ja siinä tuli valtava sisarkateus. Mutta täällä luvussa 37, tässä on ensin Joosefin uni. Mä otan täältä jakeesta 2. Tämä on kertomus Jaakobin suvusta. Kun Joosef oli 17 vuoden ikäinen, hän oli veljensä kanssa lampaita paimentamassa. Hän oli nuorukaisena isänsä vaimojen Bilhan ja Silpan poikien seurassa. No niin! Ja sitten hän kertoi isälle, mitä paha tuli puuttava, siis se, hän oli hyvin tämmöinen niin kuin isän poika. No niin, jakeessa 3 on juuri avain tuleviin tilanteisiin. Ja Israel, eli Jaakobin nimi Israel, Jumala taisteli, hän sai uuden nimen, kun hän taisteli siellä Peruelissa ja kohtasi Herran enkelin. Ja Israel rakasti Joosefia enemmän kuin kaikkia muita poikiansa, koska hän oli syntynyt hänelle hänen vanhalla iällään, ja hän teetti hänelle pitkäliepeisen hihallisen ihokkaan. Eli tämä Jaakob, uudelta nimeltään Israel, eli Israel, Jumala taistelee, niin se sanoi se Benjamin Turkia, että aramealainen käännös on, että se oli raidallinen ihokas. Eli vähän niin kuin tällainen näin. Että se oli värikäs ja raidallinen ihokas. Ja tässä oli se idea, että hän tulee ruokkimaan kansakuntia. Ja Joosef sai isältään tämän värikkään viitan, niin katsokaa, kun hänen veljensä näkivät, että hänen isänsä rakasti häntä enemmän kuin kaikkia muita hänen veljiään, he vihasivat häntä, eivätkä voineet edes puutella häntä ystävällisesti. Eli valtava kateus nousi. Kerran Joosef näki unen ja kertoi sen veljilleen, sen jälkeen he vihasivat häntä vielä enemmän. Hän näet sanoi heille, kuulkaa mikä unen minä olen nähnyt. Katso, me olimme sitovinamme lyhteitä mainiolla. Katso, minun lyhteeni nousi seisomaan ja teidän lyhteeni asettuivat ympärille ja kumasivat minun lyhteeni. Tästä tulee ne pillastuneet veljet. Ja ne sanoivat, sinäkö tulisit meidän kuninkaaksemme, sinäkö hallitsisit meitä. Ja he vihasivat häntä vielä enemmän hänen uniensa ja poidensa tähden. No niin. Olisihan ne voinut ajatella, että kumminkin he ei ole rikkaviljaa, vaan he on sitä vehnäviljaa. Mutta se, että kun se joutui kumartamaan, mutta tässähän oli juuri tämä Joosefin tuleva tehtävä. Hän tulisi jakamaan leipää heille ja olemaan myöskin hallitsemassa asemassa. Ei nähden. Herra oli hänet valinnut, koska hän halusi aina olla siellä Herran lähellä. Ja sitten hän näki vielä toisen unen. Hän tietysti vähän leukki näillä unilla. Hän oli niin lapsellinen tietysti nuorena. Innoissaan kertoi näitä unia, eikä tajunnut, että kuinka kuolettava se reaktio on, kun hän vielä leukki näillä ja leveilee näillä unilla. No seuraavassa unessa hän näkee vielä toisen unen, jakeessa 9, jonka hän kertoi veljilleen ja sanoi, minä näin vielä unen ja katso, aurinko ja kuu ja 11 tähteä kumarsivat minua. Elikkä Israelissa on 12 teimoa, niin kaikki ne muut kumartaa häntä. Mutta näin kävi, koska Jeesus on myöskin, Jeesus kärsijä Messias, hän on myöskin, nämä veljet joutuu kumartamaan vielä häntä. Mutta Joosef joutui näyttelemään tätä Jeesuksen. Israelissa on sellainen käsitys, että Ben David, Messias kuningas, mutta on sitten Ben Joosef. Kärsivä Messias. Nämä aikaisemmat rabbit ymmärsivät, että se Messias on kuningas kyllä, mutta hän on myös kärsivä Messias. Mutta nämä nykyrabbit ei sitä niin se on liian lähellä Jeesusta, juuri tästä, mistä Lea puhui, Jesaja 53. Se on niin lähellä, he ei edes halua lukea Jesaja 53, koska hän oli haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runnaltu meidän pahojen tekojemme tähden. Se on aivan ihmeessä, että se puhuu Messiasta tämä Jesaja 53, mutta siksi sitä ei mielellään haluta lukea. Tai ne tulkitsee sen niin, että tämä tarkoittaa kärsivää Israelia. Mutta, niin kuin yksi kirkkoherra sanoi, Israel itsessään ei pelasta ketään, vaan Israel itse tarvitsee pelastusta. Pelastus tulee Israelin kautta, mutta hekin tarvitsee pelastusta. Ja vielä tämä, kun sitten sanotaan siinä Jesaja 53:8, minun kansani rikkomusten tähden kohtasi rangaistus häntä. Niin tämä on aivan selkeä, että siinä puhutaan Messiasta. Ne on henkilöt, joista puhutaan. Okei, mutta Joosef oli valittu tähän tehtävään ja hän kertoi tämän unen isälleen, leveli vähän nuorena miehenä, mutta uskoi kuitenkin.
Sitten se isä Jaakobkin, tai Israel myös niin nuhteli, mitä se union, jonka sinä olet nähnyt, olisiko minun ja äitisi ja veljesi tultava kumartamaan eteesi maahan? Ja hänen veljensä kadehtivat häntä, mutta hänen isänsä pani kaiken tämän mieleensä. No niin, nyt käy sitten niin, että Joosef myydään käytännössä orjaksi Egyptiin. Eli ne on paikantamassa ja Joosef menee sinne isänsä lähettämänä muiden veljien luo, niin ne huutavat täällä ja jakeessa 19. Katso, tuolta tulee se unennäkijä. Nyt tulkaa, tappakaamme hänet ja heittäkäämme hänet johonkin kaivoon ja sanokaamme villipeton hänet syönyt. Saammepa sitten nähdä, mitä hänen unistaan tulee. No tämä Ruben, vanhin veli, niin hänellä oli semmoinen vastuu, hän sanotaan jakeessa 21. Hän tahtoi pelastaa Joosefin heidän käsistään ja sanoi, älkäämme lyökö häntä kuoliaksi. Vielä Ruben sanoi heille, eli muille veljille, älkäämme vuodattako verta. Heittäkää hänet vaikka tähän kaivoon, joka on täällä erämaassa, mutta älkää satuttako kättäne häneen. Hän tahtoi näet pelastaa Joosefin heidän käsistään, saattaakseen hänet takaisin isänsä tykö. No, Joosef sitten tulee ja näin, ja nämä veljet ottaa heittää kaivoon, ja, mutta se oli tyhjä kaivo, siellä ei ollut vettä. Niin, jo, näin. Ja sitten rupesikin katsomaan, siellä tulee ismailaisten karavaani, kamelikaravaani, joka on matkalla kohti Egyptiä. Herra on niin täsmällinen, niin kuin meilläkin kadulla. Just tulee joku ihminen, meidän pitäisi puhua. No tulee se kamelikaravaani. Isä miettii, että joo, ei tapetakaan häntä. Ruben ei ole muuten silloin paikalla. Ei tapetakaan häntä, vaan myydään se noille ismailaisille ja saadaan siitä niin kuin rahat. Ja sanotaan isälle, että villipeton. Hänet raadellut ja Juuda vielä. Aattele, Juuda. Tämä on aikamoinen juttu. Juuda sanoi veljellensä, mitä hyötyä meillä on, että surmaamme veljemme ja salaamme hänen verensä, myykäämme hänet ismaililaisille, mutta älköön kättemme, sattuko hänen. No, Juuda toimii näin. Jeesus on vielä Juudan sukukunta, mutta näin Juuda toimi tässä. Ja sitten veti Joosefin ylös kaidosta ja myivät Joosefin 20 hopeashekelistä ismaililaisille. Ajatelkaa, kun Jeesus myytiin 30 hopearahasta, tämä menee niin tarkasti. Tässä on nyt 20 hopeasekeliä, mutta kumminkin tässä on tosi tarkka. Ja Egyptiin sen ajan suurimpaan suurvaltaan, eli vähän niin kuin sut myytäisi vaikkapa Yhdysvaltoihin, kuule sut myytäisi sinne. Mutta tässä on vielä niin kuin eri jutut, koska Joosefhan joutuu sinne orjaksi. Mutta ne oli midianilaisia, ja midianilaiset on ymmärtääkseni, ovat siis niin kuin nykyisiä Saudi-Arabian jälkeläisiä, mutta kummin, tai siis jotka on nykyisiä Saudi-Arabiassa asuja. No mutta ne myi, joka tapauksessa nämä ismaililaiset myi, ja tiedätkö, ne teki niin, että ne kasko sen Joosefin hienon raidallisen ihokkaan veren, ja ne itse uskaltanut isälle mennä sitä sanomaan, vaan ne sanoo näin. He lähettivät tuon pitkäliepeisen hihallisen ihokkaan kotiin isälle ja sanoivat, tämän me löysimme. Tarkasta, onko se poikasi ihokas vai eikö. Ja tarkastettua, Jaakobille tuli sellainen oikosulku, että se on kastettu veren, Joosef on kuollut, vilpet on raadellut hänet. Mutta jos olisi ajatellut, mäkin olen joskus ajatellut, hetkinen, itselle kun tulee sellainen shokki, se ei välttämättä ajattele kirkkaasti, koska miksi se olisi täynnä verta, koska jos se olisi vilpet on hänet raadellut, niin siinä olisi niitä jotain jälkiä, eikö se olisi vaan pelkästään täynnä verta. Tai jos se olisi niin, että se olisi vaan löydetty se ihokas, niin eihän se silloin voi olla ihan täynnä verta, vaan silloin siinä olisi niitä veriläiskiä tänne. Mutta Jaakob niin kuin menee tinttiin ja hän ottaa sen valheen vastaan ja perkele hän toimii just näin. Hän kertoo jonkun jutun ja sitten ihminen ottaa sen vastaan ja Jaakob pitää nyt sitten Joosefia kuolleena. Mutta tässä on Herran tarkoitus. Ja Joosef myydään Egyptin Potifarille, joka on Faaraan hoviherra ja sitten on henkivaltian päätös. No mä tämän yhden luvun yli ja menen nyt jakeeseen 39. Joosef on siis viety tämä raidallinen viitta ja nyt hän on Potifarin talossa. Niin katsokaa, suosiossa meillä on Herran suosio. Meillä on ensinnäkin tämä korkeimman suojamispunttiin, mutta sitten kun me ollaan Abrahamin siementen Jeesuksessa Kristuksessa, meillä on myöskin valtava suosio. Me ei olla niin kuin tavalliset taaterintasot. Ei voi sanoa taaterintasot. Meillä on Herran suosio, kun me ollaan Jeesuksen omia. Niin katsokaa, miten tässä tapahtuu. Ja kaksi. Herra oli Joosefin kanssa niin, että hän menestyi kaikessa. Ja hän oleskeli isän tässä egyptiläisen talossa.
Ja hänen isäntänsä näki, että Herra oli hänen kanssaan. Elikkä samalla lailla kun nähtiin apostoleista, että Herra, ne on ollut Jeesuksen seurassa, vaikka ne on oppimattomia miehiä, he ei pysty pitämään puoliaan sitä viisautta vastaan, millä ne puhuu. Koska he oli ollut Jeesuksen seurassa. No, tämä on ennen Jeesusta, mutta Herra oli Joosefin kanssa ja hänellä oli jo se lahja, koska hänellä oli kutsu ruokkia kansakuntia ja fiksu poika hän oli. Niin tämä isäntä näki Herran hänen kanssaan ja että Herra antoi kaiken, mitä hän teki, menestyä hänen käsissään. Näitä on myöskin meidän kaikki, mihin me koskemme, menestyy. Tämä on Raamatun siemaus. Että otas nyt, tämä on kolmas Johannes, siellä on tämä, että rakkaani toivotan sinulle, että kaikessa menestyt ja pysyt terveenä, niin kuin sinun sielusikin menestyy. Ja mutta se lähtee Jumalan suhteesta, koska Herra oli Joosefin kanssa, hän oli siunattu ja kaikki, mihin hän koski, menestyi. Siinä oli erinomainen henki. Vähän niin kuin Danielilla oli se suosio siellä Nebukadnessarin hovissa, niin hän oli hyvinkin suora sananen Nebukadnessarille, mutta hänellä oli erinomainen henki ja hän halusi korottaa Danielin kaikista korkeimmaksi juuri siksi, että Herra oli Danielin kanssa ja hänellä oli erinomainen henki. No, mutta tässä nyt onneton tilanne tulee. Ja 7. Mutta Joosefilla oli kaunis vartalo ja kauniit kasvot. Siitä tulee ongelmia. Siitä tulee heti ongelmia. Sillä tapahtui jokin ajan kuluttua, että hänen isäntänsä puoliso iski silmänsä Joosefiin ja sanoi, makaa minun kanssani. Eli tämä on jälkeen 7. Mutta hän kieltäytyi ja sanoi isäntänsä puolisolle, katso, isäntäni ei välitä mistään, mitä talossa on, vaan on uskonut minun haltuuni kaikki, mikä talossa on. Elikkä hänelle haltuunsa oli annettu kaikki. Koska se isäntä näki, että mihin taas se Joosef koskee, se menestyi, Joosef vastasi kaikesta. Mutta Joosef pelkäsi Herraa. Ja Raamatussa puhutaan siitä Jaakobin kirjassa, että autua se mies, joka koetuksen kestää. Kun hän on käynyt sen läpi, hän on saava elämän kruunun. Elikkä Joosef ei tarttunut tähän kiusaukseen, mikä oli selkeästi pahan kiusaus. Ja hän selvisi siitä. Ja häneltä siis vietiin se viitta pois taas, koska se nainen otti, kun oli kaksin siellä talossa, ketään ei ollut paikalla, se nainen makaa minun kanssani ja Joosef kieltäytyi, niin se repäsi sieltä sen viitan. Ja sitten nainen teki tämmöisen juonen, naisethan on ovelia, niin kun hänelle jäi se viitta, otetaan näin, se revittiin häneltä pois, niin sitten Joosef pakeni sieltä. Niin se nainen sanoi, että yritti raiskata mut. Näin. Ja se vietiin sitten tää Joosef vankilaan, mutta taas, nyt hänet lähti se orjuuden viitta, nyt hän on sit vankilassa. Tässä jakeessa 21. Siis totta kai se mieshän on loukkaantunut hirveesti. Hän ei voinut ajatella, että hänen maailmansa olisi tämmönen todennäköisesti ehkä Iisabelin luonto. En tiedä, mutta voi olla haureellinen luonto kumminkin. Mutta ajatelkaa, mikä vankila tää oli. Tää on vankila, jossa kuninkaan vangit säilytettiin. Eikä! Joosefia viedään kohti sitä päämäärää. Tässä ei ole mitään erehdystä, vaikka Joosefin kannalta tämä on täys pommi. Ne mitä unet hän on nähnyt, mitä Herra on hänelle luvannut, mitä Pyhä Henki on hänelle näyttänyt, niin näyttää, että mikään ei toteudu. Mutta me kärsivällisyys tulee siis Jumalasta ja Jumalan sanan luottamisesta. Kun me kaikissa koetuksissa kiinnitään katsemme Jeesukseen, niin hän vie meistä läpi. Elikkä nämä testit, ne tuottaa kärsivällisyyttä. Joosefiakin taivutettiin kaikkien näiden testin kautta. Hän ei ollut enää kohta se sama poika, mikä Redelillä unillaan, vaan häntä taivutettiin. Raamattu sanoo näin. Täällä on muuten se Jaakob, mikä mun piti ottaa. Ja luku 1 ja 2-4. Veljet, pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin kiusauksiin ja koetuksiin. Tietäen, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa saa aikaan kärsivällisyyttä. Kärsivällisyys tuottakoon täydellisen teon, että olisitte täydelliset ja ei jätettekä missään puuttuvaiset. Elikkä me nähdään usein, että Joosef ei alkanut valittaa siellä vankilassa, vaan hän nöyrtyi Jumalan tahtoon. Mutta katsokaa tässä. Ja 21. Herra on Joosefin kanssa, soi hänen saavuttaa suosiota ja päästä vankilan päällikön arvoihin. Ja vankilan päällikkö uskoi kaikki vangit, jotka vankilassa olivat, Joosefin haltuun. Ja kaikki, mitä siellä toimitettiin, tehtiin Joosefin toimesta. Eikö vankilan päällikkö ollenkaan valvonut sitä, mitä Joosefille oli uskottu? Sillä Herra oli Joosefin kanssa avain. Herra oli Joosefin kanssa ja antoi hänet menestyä kaikessa, tai menestyä sen, mitä hän teki. Elikkä
poikansa. Tämä on aivan uskomaton. Totta kai ne vankilaolosuhteet on ollut aivan hirvittävät, mutta sitä ei tiedä kuinka kauan tässä on. Tässä ei sanota selkeästi, kuinka kauan Joosef oli vankilassa. Tässä puhutaan vaan, että he olivat jonkun aikaa vankilassa, kuinka kauan Joosef oli ensin orjana ja nyt vankilassa, mutta nythän on siinä vankin puvussa. Tämä on musta mielenkiintoinen, miten Jeesus ohjaa tätä Joosefia tai Jumalan henki, koska hän huomaa tässä, tämä on nyt seuraavassa luvussa 46, Joosef huomaa kaksi Egyptin kuninkaan juomalaskin ja leipojan, ja hän näki, että he ovat alakuloisia, tämä on jälkeessä 6. Ja kun Joosef aamulla tuli heidän luokseen, huomasi hän heidät alakuloisiksi. Silloin hän kysyi Faaraan hoviherroilta, jotka olivat hänen kanssaan valkeudessa hänen isäntänsä talossa, miksi olette tänään niin murheellisen näköisiä? No, oli nähnyt unen, mutta ei pysty selittämään. Ja nyt taas mennään lähemmäs päämäärään. Musta se on ihmeellinen juttu, kun Jeesus vaikuttaa meissä niin, että jos meillä on ongelmia, niin meidän tulisi kääntyä niin, että me rukoillaan toisten puolesta. Tai käännytään ulospäin, asko useiden ihmisiä kadulle, tai rukoillaan toisten puolesta. Koska Joosef, hän ei ollut vaan, että hän on minä, vaan hän huomasi, että toisilla on, ja se aukasi hänelle loppujen lopuksi ulospääsyn tästä vankilasta, koska hän kääntyi itsestään toisinpäin. Ja siinä oli erilaiset unet, minkä Joosef, Herra, antoi hänelle ne selitykset. Koska tämä oli profetian henki, oli Joosefin yllä, se oli ilmestyksen ja viisauden henki. Ja tämä oli tällainen näin, siis tässä oli erilaiset unet, mä en niihin mene, mutta hän näki hengessä, että se viinilastia, niin se korotetaan takaisin siihen asemaansa. Ja sitten kun se leipoja näki, että vau, että nythän toi sai hyvän selityksen, niin hänkin kertoi, mutta Joosef näki, että se leipoja saa kuolevan tuomion. Mutta Joosef sanoi sitten vielä näin, kun hän selitti jakeessa 13, 3 päivän kuluttua Faaraa korottaa sinun pääsi ja asettaa sinut jälleen virkaasi juomalaskijana. Ja sinä annat Faaraan maljan hänen käteensä niin kuin ennenkin, kun olit hänen juomalaskijanansa. Mutta muista minua, kun sinun hyvin käy. Tee minulle laukeus mainitsemalla minusta Faaralle ja toimittamalla minut pois tästä talosta, koska hän oli siellä vankilassa. No, ja 23. Mutta ylimmäinen juomalaskija ei muistanut Joosefia, vaan unohti hänen. Ihan tässä taas hän joutui hylätyksi. Ihmisten hylkäämä, kipujen mies, sairauden tuttava, josta kaikki kasvonsa päästyt. Eihän se, kun hän pääsi takaisin siihen asemaan, tämä on tyypillinen ihmismuoto. Eihän välittänyt enää Joosefista, kun hän oli saanut jo sen hyödyn. Mutta Herralla oli vielä parempi keino, koska Jumala ei ollut Joosefia unohtanut. Faarao itse näkee unen. Muistatteko te ne 7 lihavaa lehmää ja sitten 7 laihaa lehmää? Ja se uni toistettiin Faaraalle ja ne laihat lehmät söi ne lihavat lehmät. Silloin kun se Faarao, ketkään noidat maagikot, unien selittäjät, Faaran palatsi, se ei pystynyt ilmaisemaan. Ja se Faarao oli levoton, koska hän tiesi, että se uni on Jumalasta ja nämä ei pysty selittämään sitä. Niin silloin se muisti se viininlaskija ja sanoi näin. Se oli siis hyvin levoton tämä Faarao. Niin tämä on luku 41:9. Silloin puhui ylimmäinen juomalaskija Faaralle ja sanoi, nyt minä muistan rikoksen ja niin edelleen. Faara oli vihastunut häneen, mutta on vankilassa mies, jolla on elävän Jumalan henki. Ja nyt Joosef, tämä on niin mainio. Siis tämä on ainoastaan Jumala voi tehdä näin. Jää 14. Silloin Faarao kutsutti Joosefin eteensä ja hänet tuotiin kiiruusti vankikuopasta. Ja hän ajatti hiuksensa, muutti vaatteensa ja tuli Faaraan eteen. No niin, taas hänelle tuli eri asu. Nyt se on se asu, että hän selittää Faaraan unen ja hän astuu Faaraan eteen. Ja Faaraan, tämä on luku 41:15. Ja Faara sanoi Joosefille, minä olen nähnyt unen, eikä ole sen selittäjä, mutta olen kuullut kerrottavan sinusta, että kun kuulet unen, sinä voit sen selittää. Mutta katsokaa, mikä Joosefin sydän on. Joosef vastasi Faaralle sanoen, en minä, mutta Jumala. Jumala antaa Faaralle suotuisan vastauksen. Joosef oli tainutettu, ja hän muuten tiesi jonkun verran Faaran hovistakin, koska hän oli juuri näin kuninkaan palvelijoiden vankilassa. Hän kuuli koko ajan, mitä hovin asioita. Ja näin Herra siis käyttää kaikki ne asiat, mitä nyt ei välttämättä tajua, että se on yksin koen. Niin Herra vei hänet nyt sinne Faaraan luo. Ja sitten jää 25.
Niin Joosef sanoi Faaralle. Faaraan unet merkitsevät kumpikin samaa. Jumala on ilmaissut Faaralle, mitä hän on tekevä. Esitän puun. Tämä on 7 lihavaa vuotta. Sen jälkeen tulee 7 nälkävuotta. Ja Jumala on antanut Faaraan nähdä, mitä hän on tekevä. Jää 29. Katso, tulee 7 vuotta, jolloin on suuri viljavuus koko Egyptin maassa. Mutta niitä seuraavaa 7 nälkävuotta, niin Egyptin entinen viljavuus kokonaan unohtuu ja nälänhätä tuottaa maalle häviön. Eikä enää tiedetä mitään maassa vallitsevasta viljavuudesta sitä seuraavan nälänhädän vuoksi, sillä se on oleva ylenkova. Mutta että uni toistui Faaraalle, se tietää, että Jumala on varmasti asian päättänyt ja että Jumala antaa sen pian tapahtua. Ja sitten antaa vielä viisaan neuvon, koska hänessä on erinomainen henki, niin kuin Danielissa. Nyt valitkoon siis Faaraa ymmärtäväisen ja taitavan miehen, asettakoon hänet Egyptin hallitusmieheksi. Näin tehköön Faaraa, asettakoon päällysmiehiä maahan, ottakoon 1/5 Egyptin maan sadosta 7 vuotena. Eli tuli mittaamattomasti ensin viljaa, niin 1/5 piti aina ottaa joka vuosi talteen. Ja niitä kerättiin, niitä viljavarastoja, valtavia viljavarastoja Joosefin tämän neuvon mukaan. Jäi 37. Tämä puhe miellytti Faaraalta ja kaikkia hänen palvelijoitansa, koska hän tunnisti, että siinä on Jumalan viisaus. Se ei ole ihmisviisaus, vaan se on Jumalan viisaus. Jäi 38. Ja Faarao sanoi palvelijoille, voisimmeko löytää ketään toista, jossa on Jumalan henki niin kuin tässä? Ja Faarao sanoi Joosefille, koska Jumala on sinulle ilmoittanut kaiken tämän, ei ole ketään niin ymmärtäväistä eikä taitavaa kuin sinä olet. Hoida sinä minun taloani ja sinun käskiäsi toteuttakoon. Toteutkoon kaikki minun kansani, ainoastaan valtaistumen puolesta minä olen sinua korkeampi. Ja Faarao sanoi Joosefille, katso, minä asetan sinut koko Egyptin maan hallitusmieheksi. Tämä on muuten maija. No jos ajatellaan, että olisi vaikka Yhdysvalloista olisi varapresidentti, tai jos ajatellaan, no Venäjä on ehkä silleen läheisempi sen tähden, kun se on niin valtavan iso, vielä niin kuin maantieteellisesti hirveän iso maa, ja sitten kun sillä on tämä tsaari. Ajattelin, että sä olisit siellä kulakkina vankilassa kuulee, ja sitten yhtäkkiä sun viedään Putinin eläin, ja sitten sun ostetaan jonkin ihan älyttömään asemaan. Siis tää on ihan niinku yliluonnollinen tilanne. No, tai näin, koska tää on niinku täysin diktatuuri, tää näin. Mutta Herran henki tunnistettiin, ja tunnisti Herran henki Joosefista, ja hänet asetettiin koko Egyptin maan hallitsijaksi. Ja Faarao sinetti sormuksensa kädestään, pani sen Joosefin käteen ja puetti hänen ylleen hienot pellavavaatteet, ripusti kultakäärit hänen kaulaansa. Eli taas nyt tuli uusi puku. Hän on Egyptin maan hallitsija. Ja hän antoi Joosefin ajaa omissa, lähinnä parhaissa vaunuissaan. Ja hänen edellään huudettiin, Abrek, Abrek. Niin hänet asetettiin koko Egyptin maan hallitusmieheksi. Eli tämä Abrek tarkoitti, että polvilleen. Ja tässä käytiin, kaikkien piti kuvantua Joosefin edessä. Ja ne veljet tuli sitten, siihen mä nyt enää vielä, kun mä nyt käytän aikaa. Ne veljetkin piti tulla Joosefin eteen. Ja niidenkin piti kuvantua. Samalla tavalla, kun Jeesuksesta sanotaan, että jokainen polvi tulee isän kunniaksi notkistumaan Jeesuksen nimessä. Ja tunnustamaan, että Jeesus Kristus on Herra. Ja sit kun ne veljet tulee ja nälänhädän kautta niin hakemaan viljaa, niin Joosef sanoo, minä olen teidän veljenne Joosef. Ja se on aivan ihmeellistä, ne on, että tämä ei voi olla totta. Ja Jaakobhan ei ekaksi uskonut sitä, koska hänen sydämensä oli kylmettynyt. Mutta sitten hän tajuu, poika on Joosef, elää! Kun se näki ne vaunut, mitä sieltä lähetettiin, Joosef lähetettiin. Ja lähti koko Israelin kanssa. Ja ajatelkaa, hebrealaiskirjeessä, kun puhutaan uskon sankareista tähän päältä, niin siellä sanotaan näin, että Joosef antoi ennen kuolemaansa vielä käskyn luistansa, että pitää viedä Israelin maahan, kun te lähdette täältä. Koska kun tämä Faarao lähti, tuli se paha Faarao, joka ei tiennyt Joosefista mitään. Ja sitten Israel joutui Egyptissä orjuuteen. Tässä vaiheessa heillä oli valtava suosio, he saivat parhaat läänit sieltä ja vaikka mitä Joosefin tähden. Mutta siellä olisi uusi paha hallitsija, joka ei tiennyt Joosefista mitään. Ja Israel joutui orjuuteen. Joosef näki tämänkin hengessä ja se sanoi, että kun lähdette täältä, niin viekää minun luuni pois Israelin maahan. Kun lähdette, koska hän oli saanut ilmoituksen, että Israelin kanssa tulee lähtemään. Halleluja! Kiitos Herra, että on niin valtava, mitä Raamatus on ja miten tarkka. Ja miten nämä kaikki näyttelee sitä meidän Messiastamme, Kristusta voideltua. Niin kuin Joosefkin niin tarkasti elää jo Jeesuksen askelissa. Mitään
virhettä ei tapahdu. Ja hän ruokki kansakuntia. Kiitos Herra tänäkin päivänä. Nostat Herra rakas. Semmoisia on erinomainen henki. Liikemiehiä ensinnäkin. Ruokkimaan kristittyjä liikemiehiä. Ruokkimaan sadonkorjuuta. Niin, sielujen sadonkorjuuta, evankelisen julistusta. Kiitos Herra, että tulee liikemiehiä. Herra rakas, jotka alkaa rahoittaa evankelisen julistusta. Herra, ja kiitos, että annat meillekin semmoisen megakyvyn, tai siis megavoiton, että me voidaan jakaa leipää, todellista leipää, elämän leipää. Kiitos Herra, me ollaan tässä ihmeellisessä ajassa, Herra, tulee viimeinen sadonkorju. Joosef näki ihmeellisiä asioita, mutta kiitos Herra, me nähdään vielä ihmeellisempiä. Sitten meidät termataan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin Jeesuksen nimessä. Aamen. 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 Niin, ajattele, miten ihanaa se olisi, että se opettaja kertoisi näin. Jaa. Ah, niin tietysti. Tuli vaan mieltä. Niin, totta. Totta. Niin mieltä. Joo. No niin. Nyt on vähän erilaista. Joo. Älä tulla vaan. Hyvä oli. Kiitos Herralle. Aamen. Joo, puhutaan herätyksistä vähän. Täällähän on paljon puhuttu herätyksistä, mutta joka seurakunnassa puhutaan paljon herätyksistä. Olette se kuullut ja yksityiset ihmiset puhuu paljon herätyksistä. Herätys tulee. Herätys on tulossa. Kuitenkin me tiedetään jopa, että herätys tulee ennen kuin Jeesus tulee hakemaan meidät pois täältä. Me tiedetään jokainen tässä huoneessa, myöskin katsomus, ketä siellä on katsomassa, niin kuten katsomossa oleville sanoisin, että en puhu nyt herätyksestä, vaan siitä, että olisitte kaikki tervetulleita tänne seurakuntaan. Tämä on nyt vähän ollut jäissä tämä seurakunta sen takia, kun tässä on ollut ongelmia tämän arkipaikan kautta ja sitten tässä on ihan selkeästi vihollisen hyökkäys. Mä toivoisin, että voisitte tulla tänne seurakuntaan, kun te olette ennenkin käynyt täällä, niin saataisiin tämä käyntimään ihan normaalisti. Pienellä porukalla on pidetty, mutta mä olen varma, että tämä on Jumalan huone kuitenkin. Herra on antanut tämän mulle silloin. Herra antoi tämän mulle silloin, kun mä rakensin nuo talot. Mä en tiennyt koko jutusta mitään tästä. Ja oli päinvastoin, oli vähän vihainen, ja että se on joku hiluliporukka, mutta kun en ollut itse uskossa. Ja pelkäsin vähän sitä, että ne häiret siellä on rauhoitus alhaalla, mutta nyt tässä on vähän erilainen tilanne kuitenkin. Joo. Nyt ollaan tässä. Herra on antanut tämän paikan, että me pidetään kokouksia täällä. Joo. Ja uskon myöskin siihen, että tässä on tämmöisiä taitekohtia ollut ennenkin. Tässä on vuosia sitten, niin tässä oli semmoinen porukka, että nousi mua kovasti. Moneen kertaan noussut mua vastaan, mutta esimerkiksi ne keräsivät semmoista kirjaa, niin oli semmoinen lehti, mitä ne keräsivät, kukaan ei tulisi tähän seurakuntaan enää. Että nimiä kerättiin siihen että ihmiset ei enää tule tänne luokkaan. Mutta sekin kaatui, niin kuin ivukäin tämäkin kaatuu. Koska Herra on suurempi, että hän on antanut tämän paikan. Me tiedetään kuitenkin, että täällä on merkitys tällä paikalla. Koska minulla on ilmestys tästä paikasta, mä tiedän, että se tulee toteutumaan. Herra on antanut minulle ilmestyksen siitä, että nyt tulee suuri joukko. Ja ehkä tässä on toisaalta siis myöskin sellainen tilanne, että me saadaan tuosta tuo pelto käyttöön. Siis siinä on hehtarin peltokäytös tuossa, ja mä olen siitä laittanut jo tuonne ELY-keskukseen laittanut kutsun, siihen laittanut sinne selitykseen, että me tarvitaan siihen pojan rumpu tuohon, että me päästään sinne. Siis tämä, kuka omistaa sen, on antanut sen mulle sen pelon, ja saa käyttää sitä peltoa ihan vapaasti, ja tässä on tullut monta hyvää asiaa. Että ehkä tässä on ihan tarkoituksenmukaista, että me saadaan laajennettua. Mutta se on laajennettu. Tuossa on toinen juttu vielä, että mä olen sanonut tuolla aikana mieltä, että kun hän ei mikään suostunut niin
mihinkään muihin juttuun, niin me oltaisiin tuota naiselta tuo pikkupelto tuosta käyttöön. Hän lupasi sen parkkipaikaksi, mutta hän ei anna laittaa ojan umpuun siihen, koska... Toi siis tämä... toi mies ei anna laittaa. Siis tämä alkaa, koska hän omistaa tämän rasitustie, niin, niin hän ei anna siihen lupaa laittaa. Vaikka hän on luvannut, että siinä saa pitää autoja, niin hän ei anna laittaa sitä umpua, että siitä pääsee yli sinne pelon. Mutta nyt mä sanoin näille, että mä sitten toinen vaihtoehto, että mä laitetaan tuohon rumpu ja mulla on se pelto käytössä. Ja tässä on tullut monta hyvää asiaa, niin kuin, vaikka tämä näyttää, niin kuin inhimillisesti katsoen aina voi näyttää, niin kuulti justiin tässä. Tässä on hyvä sarja. Että et monta kertaa niin kuin inhimillisesti katsoen joku asia voi näyttää, niin kuin, mutta tässä on voitto. Tässä on selkeä voitto, mä sanon pelon käyttöön, tehtävin pelko. Ja nyt tässä tuli vielä hyvä voitti, on hyvä voitti, me saadaan siihen parkkipaikka. Ja me voidaan vaikka viljellä sillä pellolla jotakin, mitä halutaan. Se on ihan. Viljellä sillä. Tuossa kun mä olin, kun tuli sydämelle, nimenomaan pellolle paikka. Joo, mutta tässä on vielä yksi voitti vielä sitten. Nyt Krissi on puhunut paljon tästä Jutta-kokouksista. Hän koittaa nyt, mä sanoin, että mä panin tuonne Faseen, nyt täytyy laittaa ilmoitus, että jos jossain on telttoja, Suomessa on paljon telttoja, mutta niitä ei käytetä enää, niin saataisiin jostain teltta, niin me voidaan tuohon pellolle laittaa teltta sitten kesäaikaan. Joo! Pidetään telttakokouksia. Oi! Oikeastaan pitää aina nähdä, niin kuin Raamattu sanoi, että me ei katsota näkyväisiä, vaan me katsotaan näkymättömiä. Me katsotaan niin kuin yli tämän kaiken tämän inhimillisen jutun. Kun tämä kaikki on ihmisellä tasolla, me helposti me jäädään kiinni siihen ja ruvetaan suremaan ja murehtimaan. Me ei murehdita mistään vaan, koska kaikki on Herran käsissä kuitenkin. Ei me tiedetä, miten hän järjestää näitä asioita, mutta tiedän kuitenkin, että hän ei ole antanut tätä paikkaa sitä varten, että tämä suljetaan, vaan on antanut ja sitä varten, että tämä tulee herätys. Tämä on herätyskeskus. Tämä on herätyskeskus, tulee olemaan herätyskeskus. Me liitetään Herran siihen. Alleluja. Mutta kun herätyksestä puhutaan, niin nyt täytyy muistaa se asia, että herätys on sinun sydämessä. Herätys on aina ihmisen sydämessä, koska meidän... kun herätys on sydämessä, niin siellä on myöskin uskon henki on sydämessä. Uskon henki, niin Pauli sanoo, mutta koska meillä on sama uskon henki, niin kuin kertoo, minä uskon sen tähden minä puhun. Sen tähden minä puhun. Mitä me puhutaan? Meidän pitää, usko täytyy vapauttaa toimivaksi sanoilla. Me vapautetaan se Jumalan sana, kun me mennään kertomaan ihmisille Jeesuksesta. Me vapautetaan se uskon henki silloin, mikä on sun. Meidän kaikkien sydämessä niin me vapautetaan, niin kuin tänäänkin saatiin vapauttaa siellä kadulla, saatiin kertoa ihmisen. Se usko, mikä on mun sydämessä ja sinun sydämessä, me vapautetaan se sanoilla. Me aletaan kertomaan siitä Jeesuksesta ihmisille. Toivottavasti. Mutta se on totuus kuitenkin, että se on jokaisessa yksikkönä meidän hengessä. Se uskon henki ja myöskin se sana on sinun sydämessä. Suu puhuu sydämen kyllyyn, me tiedetään, että kaikki jokainen tase, mutta se täytyy laittaa toimimaan. Se toimii, niin kuin se Jaatti sanoi siellä, että usko ilman tekoja on kuullut, niin meidän täytyy vapauttaa se sana. Meidän täytyy vapauttaa kaikki. Meillä on oikeus ja velvollisuus vapauttaa se sana, missä me kuulutaan. Kiitos Herralle siitä. Ja siinä on herätys. Siinä on herätys, mitä Herra on laittanut, mutta me vaan halutaan hannata vähän. Me muistakataan vaan hannata, että mulla on muita tehtäviä tässä, mutta meillä on yksi yhteinen tehtävä voittaa siellä. Jokaisella uskovalla on ihan sama tilanne, ei ole mitään puolustella. Siinä ei voi tukaan puolustaa, että se ei kuulu mulle ollenkaan. Vaan se kuuluu meille kaikille tässä viimeisessä ajassa. Tulee suuri sadon korjuu tässä viimeisessä ajassa, koska se on Herran tahto, se on Jumalan tahto. Jumalan tahto ei tule koskaan muuttumaan, eikä Jeesuksen, Kristuksen tahto, koska sinä olet Kristuksen ruumis ja Jeesus asuu sinussa ja sinä asut Jeesuksessa.
Jeesus haluaa sitä, että me voidaan viedä se sanoma kaikkeen maailmaan tässä viimeisessä ajassa. Tämä on hyvin selkeä asia. Tässä ei ole mitään epäselvyyksiä tässä asiassa. Kiitetään Herraa siitä, että Herra, oikein nyt vapauta ihmiset, vapauta siellä katsomusta ihmiset, että vapauta ihmiset, Herra, että se vapautuu, se uskon sana sun sydämessä, mikä on sydämeen laitettu, että se vapautat sen, Herra. Kiitos Jeesus, että me oikein saadaan julistaa sitä tänä iltana täällä, että Herran henki, mikä asuu meissä, että vapautuu, me täytyy vapauta toimimaksi sanoilla, että me sanotaan jotain, eikä se, että tuppisuilla ei olla tuppisuita, vaan vapautetaan se uskon sana, mikä on meidän sydämessä. Kiitos, ylistys, kunnia Herra siitä, että Herra, me saadaan lähteä uudelleen ja uudelleen. Me laitetaan itsemme liikkeelle ja se usko toimii meidän kaikkien kautta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Aamen. Meillä on huomenna kokous kello 15. Tervetuloa kaikki siellä katsomossa myöskin, niin mä sanoin, että tervetuloa tänne kokoukseen huomenna kello 15. Päivä saako helppo tulla tänne. Meillä on hiekotettu tuo mäki tuosta. Mäki on hiekotettu ja tänne on helppo tulla. Ja naapurin kanssa voidaan sopia siitä, että autoja niin paljon kuin tuohon alas mahtuu. Aamen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Amen.